podcastin kanssa yhteistyössä DNA ja Lenovo. Pelaajien podcasteissa mukana Gigantti. Tilaa ruokaa kaupungin parhaista ravintoloista. Kotiin kuljetus nyt alkaen euro 90. Volt. Arvon kuuntelijat ja katselijat ja murmelit ja kaikki muut ihmiset. Tervetuloa Pelaajat.comin eSportscastiin. Jakso numero 20. Ollaan päästy jo niinkin pitkälle. Tämä jakso kuvataan aika nopealla aikataululla johtuen vallitsevista olosuhteista. Siitä huolimatta tai juuri siksi studiossa tuttuun tapaan Tarvaisen Timo ja sitten Varsinais-Suomen kirjeenvaihtaja, johon ajoittain saa yhteyden, Jussi Perälä. Morjesta. Ei ole putkimies vieläkään. Joo, ei vieläkään. Ei, ehkä joskus. Miten he menee? Ihan hyvin. Kiirettä pitää, että viimeisiä päiviä ennen joululomaa ja mitä sitä saa? 5 kokonaista työpäivää jäljellä ja sitten pääsee nostamaan vähäksi aikaa jalkoja ylös. Hyvältä kuulostaa. Toivottavasti muillakin on lomaa ensi viikko, tai ainakin jossain vaiheessa joulua. Joka tapauksessa tänään meillä on vieraana Taneli Disturbed Veikkola Havusta. En tiedä, tarviiko hän sen kummempia esittelyitä. Mies on kuin elävä legenda suorastaan. Tervetuloa eSportscastiin. Kiitos, Timo, ja Turun todennäköisesti huonoin tuleva putkimies. Ei ole. Mä mietin tuossa, kun niin sanottiin taas toi myöskin, että kirjeenvaihtaja, niin mä mietin putkimies, kun muistan aina, että kun Jonssenissa puhuttu, mutta niin ei ole Jonsseni näkynyt hetkeen. Kyllä se tuossa tiimissä on muutaman kerran pyörähtynyt, mutta en mä tiedä, mitä se nykyään mahtaa tehdä. Todennäköisesti niitä putkeja sitten korjaa, kun äijä ei päässyt vielä hommiin. Joo, luultavasti niitä putkeja, ja sitten se on ainakin muksuja tehnyt aika monta jo. Että... You're gone. No. No, kyllä, siinä sitä aika meneekin. Kyllä, siinä menee aika kyllä. Kivasti. Jep. Mutta ei kai siinä niinku pysty pelaamaan aina sit, kun muksaa silloin kun 3 vai 4 silloin, en mä muista. Saako pyörit tekee niitä aika paljon jossain kohtaa? Joo, kun ollaan hommissa, niin ollaan hommissa. Hei, nostetaan nyt tää niinku ihan ensimmäisenä, ennen kuin mennään mihinkään muuhun. Tää koko fucking eSports-skeneä ravisuttava uutinen ensestä. Tai voidaanko edes puhua yhdestä uutisesta, puhutaan uutisryppäästä viestinnällisestä kaaoksesta, mikä on asettanut tämän meidän suomalaisen Goliatti-organisaation tilanteeseen, josta on vaikea löytää minun mielestä ulos pääsyä. Miten henkilökohtaisesti ekat fiilikset, kun näitä asioita rupesi tulemaan ilmi ensestä, niin miten koitte? Clusterfuck. Voiko sitä paremmin sanoa tai huonomminkaan? Niin, siis kyllähän toi niin kun siinä kohtaa, kun nähtiin tuossa, meillä oli siis Havun hallituksen palaveri siinä samaan aikaan, ja sitten ruvettiin katsoa, että jahas, sieltä tuli Jereltä tuollainen twiitti, että mikä syttu tää, että siellä on ollut kaikkia tämmöisiä trolleja, mitä sieltä on nyt sitten tullut kaikkia copypasta-juttuja ja sen muuta, ja sitten kun alkoi katsoa, että tämä ei kyllä vaikuta niin hirveän vitsiltä, että toi on kuitenkin HLTV-orgin livessä samaan aikaan, ja sitten tulee tämmöinen, ja sitten alkoi ne retweetit, kommentit, tykkääkset mennä kuin helmepeli siinä ruudulla, niin sittenhän se lähti vähän laukalla. En tiedä oikeasti, että mitä pitäisi edes niinku ajatella viimein tuosta. Ei tuossa niinku mitään hyvää, niinku, koska niinku asiat voi hoitaa järkevämminkin, että niin et Twitteri lähtenyt laulamaan, ja jokaisella pelaaja lähestulkoon siellä. Onko ketään, niinku, no Saddyks ei ole tällä hetkellä mitään laittanut Twitteriin mun mielestä, mutta kaikki muut on laittanut jotain gorilla-meemejä tai jotain muuta. Niin Saddyks nyt ei ole kuitenkaan ensin pelaajakaan. Niin virallisesti. Toistaiseksi SI-listoilla kyllä, en tiedä sen tarkemmin siitä, mutta joo, sieltä ainakin Jamppi oli poistellut twiittejä ja mitähän sitten muuta näköjään kyllä jättänyt kaikki twiittisi pois lukien, tai Mikkasen ykempi, tai yksi twiitti, mutta... Ja tämä on jotenkin, tässä on käynyt hyvin semmoinen niin kuin klassinen lumipalloefekti, mikä lumipallo on niin kuin päässyt pyörimään, ja kaikki niin kuin puhuu siitä, kaikki spekuloi sitä, ja mitä pidemmälle hiljaisuus ja reagoimattomuus jatkuu, niin se lumipallo, se vaan helvetti kasvaa ja kasvaa, kunnes sitä enää pysäytä mikään, niin
jotenkin tässä näkyy hyvin selkeästi minun mielestä se, että tässä olisi niin kuin vakava kriisiviestinnän paikka ensinnäkin, että pitäisi jotenkin tulla ulos, että tämä saataisiin käännettyä positiiviseksi. Niin näettekö te jotain tapaa, millä niin kuin tämän homman saisi niin kuin vielä plussalle käännettyä? Ei kyllä toi bussi on ajanut monen kertaan siitä kohtaa, että siis toihan on niin kuin ihan siis semmoinen tilanne, mä en henkkohtia, mitä mä niin kuin lähtisin, miten tota voisi lähteä edes purkaa niin kuin loppuviimeen, että onhan toi se, että sun talo on liekeissä ja sit se on syytetty vielä niin kuin sisältäpäin, niin se on vähän ehkä semmoinen ylläri, että sä et osaa valmistautua siihen, niin se on vähän ehkä niin kuin vaikea kommunikoidakaan, ja sitten onhan se ihan totta, että siellä on nyt jotenkin se kuppi on täyttynyt, ja nyt se tulee niin kuin joka suunnasta yli, ja nyt se kuppi on oikeastaan kaatunut jo, että toi on vaikea, että se pitää selvittää totta kai nyt sieltä sisältä ensin, ja sitten lähteä miettimään näiden tyyppien kanssa, että miten sitä lähtee viesti sitten ulospäin vielä. Ja puhuitko tuossa siis allusta nimenomaan, kun sanoit, että talo palaa, ja vai no oikeastaan se, että mä en tiedä, onko allu nyt aiheuttanut sen talon niin kuin sen palon sytyttämisen, mutta kyllähän niin kuin Jere ja Miikka sen nyt sytytti selkeästi siinä. Mutta sitten, että mistä se kaikki johtuu, niin onkin sitten ihan semmoista kaikkea spekulaatiota, mutta katsotaan nyt, mitä sieltä sitten niin loppuviimeen tulee ulos. Joo, toi näyttää myöskin ulkoapäin, myös kun katsoo sen, niin tarvittaisi jotain oikeasti kriisiviestinä ammattilaisia siellä niin kuin tällä hetkellä enemmän kuin ehkä vihreät, no en mä tiedä, vihreätkin on samanlaisessa kriisiviestinnä vaiheessa menossa jo, että niin molemmat tarvitsevat sitä kriisiviestintää, että niin kuin sytytetty talo sisältä ja toinen heittää vielä bensaa jostain savupiusta sisällä, että niin kuin et osaa niin kuin hirveästi ulospääsyä, että siellä niin kuin ei ole osattu millään tapaa varautua tuollaisen niin kuin tragedia melkein voisi sanoa jo, että koska Allu oli livessä HLTVn podcastissa, sitten Sergei päättää twiittailla ja sitten muutkin lähtee twiittaille siellä ja Allu on vielä 40 minuuttia sen jälkeen vielä myöskin niin kuin podcastissa livessä. Et meillä on taas hyvä, me ollaan niin kuin offlineissa, että me niin pidetään nauhoitetaan tätä. Ne kaikista pahimmat me voidaan sitten ehkä ottaa joskus pois, mutta mutta toi varsinkin kun sä oot livessä, niin sitten se on niin kuin siellä vaan niin kuin räjähti kaikki käsiin aika pitkälti. Kyllä, ja se tavallaan niin kuin, se mun mielestä kertoo aika niin kuin huolestuttavaa kuvaa siitä, että tämmöistä, en mä tiedä, siis edelleen, kun tämä kaikki on helvetti vaan spekulaatiota, että oliko se niin kuin Sergeiltä suunniteltu, että se haluaa juuri sen liven aikana sen twiitata, miksei se voinut ottaa vaikka tuntia ennen tai pari tuntia jälkeen, että miksi just silloin? Ja sitten vielä se, että kun tässä käytetään lumipalloefektiä, että kaikki muut lähtee siihen mukaan, vanhat pelaajat niin kuin heittää niin kuin sitä bensaa lisää sinne liekkiin. Joo, Aleksi Bekin vaan laittoi justiin vaan kiitos. Kiitos siitä ja pelkästään kiitos Twitteriin eikä mitään muuta, niin se antaa myöskin semmoinen, niin kuin kaikki on spekuloitu aikaisemminkin ja sitten antaa vaan lisää, että ei anta mitään vastauksia tai omaa niin kuin kuvaa siitä, mitä on tapahtunut tai ei ole tapahtunut. Ja sitten myöskin toi, että just miten toi niinku, ensin vastaus nyt tänään myöskin tuli sitten, että niinku, et ei tiedetty, millaiset asiat on oikeasti, niin se on myöskin niinku kertoo organisaatiosta enemmän sit kuin mistä pelaajistakaan enää. Siis tavallaan huolestuttava merkki on se, että jos ei ole huomattu, että on niinku noin pitkällä, että jos mietitään kuitenkin tätä niinku taaksepäin tätä kaikkea, niin olisiko siinä ollut jo pelkästään mietinnän paikka jo, jos siellä on kaksi pelaa kuitenkin burnoutin saanut, että onko se sitten oikeasti ollutkaan siitä niin kuin ihan vaan somepaineesta ja kaikesta tästä niin kuin kyse, että onko siinä ollut kenties jotain muuta sitten niin kuin loppuviimeen vielä niin kuin sisällä. Et kiinnostaisi tietää niin kuin toisaalta, että siellä olisi Elberin Mia jossain kohtaa mukana, että mitä sitten Mia on itse huomannut. Toki ei voi niistä koskaan kertoa, mutta onko sitten tullut jotain sellaista, mitä on pystynyt kertoa just sitten organisaation johdolle. Kyllä. En mä tiedä. Tosi hankala keissi kaikin puolin. Joo, varsinkin tuo niin kuin sosiaalinen media, kun ottaa sen niin nopeasti niin kuin hampaisiin, ja kaikki lähtee spekulaatiot niin kuin villisiin leviämään suuntaan jos toiseen, niin on niin vaikea pysäyttää enää siellä. Ja sitten varsinkin, kun tiedetään että myöskin, että niin kuin ensin pelaajat ja kaikki muutkin Suomessa niin kuin trollailee Twitterissä niitä näitä, niin
että onko se sitten vaan vedetty läpällä, mutta sitten siihen sitten kun tartutaan, niin tartutaan se kunnolla näköjään. Niin, ja siis tässähän justiin, kun tätä nauhoitetaan, niin on siis keskiviikko, niin tänään tuli Urheilucast, missä Esko Seppänen aika niin kuin, mä en voi sitä oikein mitenkään niin kuin diplomaattisesti sanoa, mutta niin kuin heitti kasan paskaa Ensen ja Allun niskaan ja niin kuin hyvin värikkäällä ja vulgaarilla kielenkäytöllä niin kuin jatko tätä bensan heittämistä käytännössä. Niin sitten tässä on se ongelma, että kun häntä kuuntelee noin pirun moni ihminen ja sitten hän spekuloi ihan yhtä lailla, ei me tiedä hänen lähteitään, hän vaan sanoo, että no hänellä on aika hyvät lähteet, okei, mitä se kertoo, ei hirveästi mitään. Niin, että kuinka paljon siitäkin on spekulaatiota ja kuinka paljon siitä on fakta. Ja sitten kun nämä tarinat lähtee liikkeelle ja ne tarinat saa omat siipensä, niin tämä on niin kuin tosi vaarallinen tie tällä hetkellä, mikä pitäisi niin kuin Ensen itsensä puolelta korjata viestinnällä. On, ja siis toihan niin kuin sinänsä, no Seppäselle elinehto, että pystyy luomaan tuommoisia niin kuin asioita tuonne kaikkea tuommoisia. Seppäsen ohjelmahan elää tuommoisista kontroversseista ja tämmöisistä niin kuin isoista seteistä, että vaan niin kuin on Seppäselle lottovoitto, että pystyy sitten huutelemaan noista. Että totta kai mä rohkenen aika syvälle epäillä, että kaverilla ei ole kyllä mitään oikeita lähteitä siinä. Suurin todennäköisin lähde, mitä sillä kaverilla on, ylilauta, mistä on sitten, no, jokainen voi vetää omat johtopäätöksensä, että onko se kuinka hyvä sitten noissa ottaa puheeksi. Ja, no, siis mun mielestä aika harkitsematonta, että nimitellä kaveria syöväksi ja mitä kaikkea muuta kuitenkin puhua alusta aika sellainen julmaan tyyli, että mitähän niin kuin, kolikossa on ne kaksi puolta, että se molemmat pitäisi niin kuin aina katsoa, että ei voi ikinä tolle lähteä heittämään. Mutta sitten taas mietitään, niin se on toi Seppäsen tapa asioissa ja antaa koirien haukkua. Nimenomaan, niin. Sitten toi myöskin, koska niin kuin me eletään myöskin klikeillä aika pitkälti, että koska niin kuin, mitä näyttökertoja saadaan, mitä kuuntelukertoja Seppälä saa, niin, vai Seppänen kuitenkin, niin se on kaikki klikit ja kuuntelukerto on ne, mitkä määrittelee, miten vaan sun omaan kassaan kilahtaa sitä kolikkoa. Että niinku, et tuolla tavalla, kun sä luot sun omaa kuvaa ja omaa kuvaa jostain muista, ketä sä et ole koskaan tavannut, niin sit on tosi vaarallista myöskin lähteä sitten, että koska niinku, siellä on tosi suuri kuuntelijakunta ja varmasti moni ottaa sen aika gospelina tällä hetkellä myöskin ne kaikki tarjat, mitä se kertoo. Niin toi myöskin, että millä tavalla niinku, oikeasti, kun mäkin kuuntelin sen, niin mä olin vaan silleen, että god damn, että tää niinku, jotain niinku, siellä on niinku, varmasti on itsekin kuullut huhuja, mutta niinku, et noin vulgaarilla tavalla jotain, mitä siellä otettiin ja niinku, oikeasti tosi rönsyilevästi, kun puhuttiin, niin kyllä se oma korva särähtää aika pahasti, että niinku, ei halua kuulla noin pahasti mistään tutuistaan puhuttava missään niinku, tosiaan noin isossa missään podcastissa tai mitään muutakaan. Virheitä varmasti on tehty, kyllä molemmin puolin. Jokaisella on niinku, omat virheistä takana ja niin edespäin, mutta kyllä toi oli niin brutaalia toimintaa jo. Joo, ja siis tämäkin tavallaan ehkä juontaa siihen, että semmoiseen kykenemättömyyteen puhua asioista suoraan, koska kyllähän niin kuin Ensen, siis fakta on se, että niin kuin viestinnällinen tyyli heillä on monesti se, että he eivät sano kovinkaan paljon. Ollaanko tästä samaa mieltä? Aika pitkälti. Kyllä. Niin. Niin tavallaan tämmöinen tyyli, että se varmasti niin kuin pätee niin kuin tiettyyn niin kuin pisteeseen saakka, mutta sitten kun on näin tämmöinen niin kuin tulipalo omassa talossa, niin jotenkin mulla tulisi niin kuin mieleen, että se rehellisyys maan peri, että niin kuin oikeasti tultaisi ulos sillä totuudella, että ei tarvitsisi niin kuin edes lähteä spekuloimaan. Vaan niin kuin myönnetään oikeasti, että nyt on niin kuin tehty viimeisen päälle isoja virheitä tai jotain tämmöistä. Siis se olisi niin kuin ainoa niin kuin kasvojen pesu, minkä voisin kuvitella todella hyväksi heille. Niin, siis jos lähdetään miettimään vaikka tuohon johonkin perinteiseen urheiluun, jos mietitään, että olisi samanlainen tilanne jossain jengissä, niin sieltähän saisi sitten, no, aika moni kaveri lähtee siis niin kuin loppuviimein pihalle, mutta tässä tilanteessa niin mä en nyt tehtäkin tai edes lähtisi niin loppuviimeen tuollaisista asioista syyttää, että kun, no,
mitä sitten siellä, kun loppuviimeillä on käynyt, niin se vaikuttaa totta kai, mutta et kenen sitten olisi pitänyt ottaa vastuuta siitä enemmän, onko se sitten pelaajien kollektiivisesti keskenään, vai onko siellä sitten mietitty, jos siellä on vaikka nyt toitaan se tilanne, että Allu olisi tehnyt jotain tämmöistä, että olisi ollut tyyliin sitten joku tämmöinen diktaattorihahmo, niin onko se sitten Slaava, kenen olisi pitänyt valmentajana ottaa roolia, olisiko se ollut sitten general managerin homma, olisiko se kenties mennyt sitten jo niin kuin toimarille asti, että mikä niin kuin se niin kuin porras on, että missä kohtaa se olisi pitänyt huomata sitä paitsi, että nyt ei kaikki oikein niin kuin mene mukavasti, että onko se sitten siitä asti joku Aleksi saa lähteä sitten vuosi sitten vähän reilu. Joo, tuossa myöskin Tseeni myöskin puhui myöskin siinä niin samassa podcastissa ihan hyvin myöskin siitä, että niin kuin suomalaiset ollaan huonoja puhumaan asioista, niin ketä nyt voisi syyttää siitä, että niin kuin kaikki puhuu niin paljon kuin pystyy tai osaa tai haluaa sanoa ääneen, mutta jossain kohtaa myöskin sun pitää itse myöskin, niin kuin, vaikka sä olisit niin kuin huonommassa asemassa tai mitä tahansa muutakin, niin kuin pelkästään organisaatio kaavassa tai muuta vasta, että kun katsotaan niin organisaatio itsessään, niin jokaisen pitäisi pystyä itse tuomaan jotain niin kuin epäkohtia myöskin esille, eikä niin kuin, että sä voi pitää lopun niin kuin koko aikaa suutas kiinni ja olla vaan, että asiat on hyvin näillä mennään, että jossain kohtaa sun pitää tuoda niitä asioita esille. Kyllä, ja siis no, minun mielestä, ja ensinnäkin tässä pitää sanoa disclaimeri, että niin kuin ketään ei niin kuin bussin alle haluta heittää, tai mä en ainakaan halua, että tuskin tekään haluatte heittää, eikä niin kuin haluta missään nimessä neuvoa, miten niin kuin firmojen pitäisi bisnestä tehdä, mutta mun niin kuin henkkoht mielipide on se, että johtoporras on organisaatiossa siksi, että he johtavat, ja kun he johtavat, he ottavat vastuun niistä päätöksistä, mitä he tekevät. Joten niin kun, tämä on niin kun, mun mielipide siihen asiaan, että tässä on nyt niin kun johtoportaassa on tapahtunut niin kun jotain, mikä on sitten lopulta johtanut tähän kaikkeen. Ja toi on just sellaista niin kun henkilöjohtamista myöskin, niin kun, mitä pitää pystyä huomioimaan. Et voin omassa niin kun työelämässä myös sanoa esimerkiksi, että, niin kun, että olin vaihtamassa duunipaikkaa, mutta sitten otin sen asian esille, kun mulla on niin kun toinen sopimus paperi kädessä, että mulla niin kun, mä olisin vaihtamassa duunia. Sitten avattiin siinä kohtaa vasta keskustelua, että voitu aloittaa keskustelua aikaisemmin ja otettiin sitten myöskin niin HR mukaan sun muuta, että miten lähdetään sitten niin kun mun omaa työuraa niin kun jatkamaan sitten, niin kun mä oon kuitenkin isossa organisaatiossa töissä, niin miten siellä pystytään muokkaamaan sitä mun toimenkuvaa ja työkuvaa sillä tavalla, että se on niin kuin motivoivaa mulle ja miten myöskin yritys pystyy myöskin hyötymään siitä. Tietty tällainen niin kuin e-sport-organisaatio on vähän erilainen kuin joku perinteinen organisaatio jossain, että mä oon IT-työläinen, niin se on eri asia, mutta siellä on kuitenkin samat perusperiaatteet pitäisi olla, että sun pitää pystyä ottamaan niitä asioita myöskin itse esille. Ja sitten niiden, ketä on siellä johtamassa sitä toimintaa, niin pitäisi myöskin sitten pystyä reagoimaan niihin asioihin. Kyllä, ja jos nyt tässä niin kuin kävi silmi, että on ollut sitten puhetta vaikka just jostain niin kuin kiusaamisesta tai sitten diktaattorihommista tai mitä tahansa, niin kyllä mä ainakin sanoin ihan suoraan, että siellä johdossa olevat henkilöt, niin ei jumalauta herätys. Että sehän on saatana laitonta niin kuin työpaikalla. Siitä saa niin kuin tuomion, että vaikka sä et ole se kiusaaja esimiehenä, niin sä saat silti sen saman tuomion, että sä et toiminut siitä. Kyllä. Se niin kuin herättää niin kuin tuossa kyllä varmasti mielenkiintoa, että totta kai siitä ei sitten tietenkään voi tulla hirveän helposti julki, että myönnetään, että tämmöistä olisi tapahtunut. Että se on vähän sama kuin sanoisin, että on ajanut jonkun yli tuossa, että se on vähän sama setti. Ja niin, mun mielestä tuossa nyt joka tapauksessa on sellainen, että vähän vastuunpakoilua loppuviimein. Totta kai niin kun yritetään varmasti viesteissä kaikkea järkeviä, että joudutaan ottaa kuitenkin mieleen kaikki kumppanisuhteet sun muu, mitä tuossa on. Ja ei pystytä heittämään välttämättä yhtä pelaajaa ihan helposti bussin alle, että tämä kaveri teki nyt tämän kaiken, että osoittakaa sitä sormella ja sillä ei ole nyt enää meidän kanssa sopimusta. Ei se niinkään tule toimia, mutta se, no siis sen takia tämä onkin niin aika vaikea tilanne varmaan ensille. Mutta on myöskin niinku mul niinku myöskin jäänyt mieleen niinku pitkälti se, että niinku oliko se Twista vai kuka sen twiittasi siellä joskus aikaisemmin, että ei ole kaikkea puhuttu, että tullaan joskus myöhemmin tuomaan asiat julki, että mitä niinku oli asioita siellä taustalla, kun Aleksi B
irrotettiin joukkueessa sun muuta, mutta sitten ei ole mitään tullut, ja sitä on niinku taaskin se vanha twiitti on näkynyt myöskin nyt sitten tämänkin sopan seassa myöskin sitten pyörimässä, että niinku, et olisiko ollut aika sitten niinku tehdä ensin puolta joku oma podcast-jakso, mitä he tekevät nyt, mutta silloin aikaisemmin jo sitten, että olisi käynyt heidän puoleltaan lävitse, mitä siellä on tapahtunut ja niin edespäin, ja että niinku, mikä takia tämä on mennyt. Mutta samalla tavalla myöskin tarvii sanoa, että myöskin, että niinku, Twistahan sai myöskin esikilta tuomion siitä, että on huijannut jossain kohtaa sun muuta, niin ensinhän pitänyt myöskin Twistan siellä edelleenkin mukana niin kuin analystina, niin sekin on vähän semmoinen, niin kuin, että ei se anna niin kuin sitä parasta niin kuin, fiilistä siitä niin kuin viestinnän puolesta sun muuta, että millä tavalla asioihin reagoidaan. Tuo oli niin tyhjentävästi sanottu, että mulla ei tule mitään. Se on perinteinen reagointi. Kiitos Timo, kiitos Timo. Kiitos Timo 2020. Joo, tulee mieleen vanhat podcastit näistä mun vastauksista. Joo. No, jos nyt vielä, nyt puhuttiin aika paljon tästä, että miten tämä niinku henkilökohtaisesti niinku näyttäytyy meille, tämä koko keissi. Mutta miten sitten, Taneli, niin miten havun suuntaan, pystytkö, jos muutetaan se näkökulma nyt organisaatioon, niin miten tämä teille näkyy? Totta kai meillä on nyt sitten sen vanhan 2018-2019 jengin niin kuin yksi pelaaja tuossa ollut nyt sitten jo muutaman kuukauden meidän kanssa. Ja niin kuin jonkinnäköistä kuvaa me ollaan saatu, että mitä kaikkea siinä on ollut sitten. Ja no siis opin paikkahan tämä on niin kuin varmaan kaikille, että mitä sitten tästä voi niin kuin ottaa, että organisaatiot kattokaa, että viestintä toimii ja lähdetään niin kuin ottaa asioihin kantaa ihan rohkeasti sekä sitten puututaan niihin asioihin siinä vaiheessa, kun pitää. Ja se, että johdon pitää johtaa ja muut sitten vikisee jossain kohtaa, että lopullinen niin kuin nuija tulee sieltä niin kuin ylimmältä johdolta. Mutta ei niin kuin muuten mitään mietin tätä, niin ei sen kummemmin. Totta kai tämä nyt, niin kun jos mietitään organisaationa, niin totta kai se nyt vaikuttaa sinänsä. Mietitään vaikka sitä julkisuuskuvaa, minkä se antaa nyt niin kuin alasta. Totta kai se on niin kuin huolestuttavaa sinänsä niin kuin ulospäin. Mm-hmm. Ja kun on Suomen suurin organisaatio, niin se tulee näkymään aika sellainen negatiivisena tuonne firmoihin, ketkä miettii, että voisi lähteä nyt isolla sponsorirahalla tuohon. E-sportsiin, että ruvetaan tekemään kaikennäköisiä kappiksia tuohon ja muuta pitkää kumppanussuhdetta rakentaa, niin sitten siihen joudutaankin miettiä hetken aikaa taas, että joo, ehkä ala ei ole vielä tarpeeksi kypsä siihen tai jotain muuta sitten, mutta en. Toisaalta mä mietin, että onhan nyt perinteessäkin urheilussa on tällaisia tapahtumia, että on sitten niitä luurenkoja kaapissa, mitä on sitten löydetty, mutta niin, on tämä aika sellainen ikävä tilanne mun mielestä niin koko alalle. Kyllä, ja ne tavallaan moni ihan ymmärrettävästi voi niin kuin ajatella, että, siis, että tässä on nyt kyse niin kuin ensistä ja heidän kohtalostaan, mutta sit pitää kuitenkin muistaa, että he ovat se niin sanottu Goliatti Suomessa. Ja he ovat pitkään olleet se kilpailullinen kärki siellä, koska se on ensin tyyli, he on kilpailullisesti paras, se on fakta. Niin he ovat näyttäneet sitä mallia nyt monta vuotta, ja nyt kun se malli rupeaa, niin kuin, tai esimerkin näyttäminen puuttuu sieltä kilpailulliselta puolelta, ja nyt myöskin ehkä täältä niin kuin, organisaation niin kuin, puolelta, niin täällä on niin, kuin, niin kauaskantoisia seurauksia jo muiden organisaatioiden suhteen, koko alan suhteen, kaikki siis. Että sitä ei välttämättä heti tajuakaan ennen kuin sitä oikeasti rupeaa pohtimaan, että tämä on ihan pirun iso juttu. Varsinkin kun myöskin toi, niin kun mietitään, kun tämä on se isoin organisaatio, kun se mitä se on näyttänyt sitä kilpailun kärki, joo, kyllä. Mutta he myöskin teki BTS sitä behind the scenes juttua tosi paljon, että se näytti sellaista, niin kun millä tavalla sitä kontenttia pitäisi lähteä tekemään, miten suomalaisista saadaan enemmän myöskin ulkomaille sitä näkyvyyttä sun muuta, miten voidaan hyödyntää meidän pelaajia paremmin. Niin se on ollut sellainen iso juttu, mutta myöskin se, niin kuin tässä tuli se negatiivinen puoli, he on myöskin ollut sen näköistä näkyvin kaikkialle Suomessa ja ulkomailla myöskin, niin se myöskin vähän niin kuin polkee sitä uskottavuutta niin kuin
kaiken kaikkiaan myöskin meidän tältä alalta myöskin sitten, että mitä tälle rakennettu, ja ensin on rakentanut sitä tosi paljon ja vienyt sitä eteenpäin. Mm. Että niin kuin vähän jossain kohtaa niin kuin, kaikki muut organisaatiot on tullut niin kuin vaan vähän niin kuin vanassa siellä vaan perässä ja nyt alkaa tekemään sitä omaa juttua, niin kuin Haavo ja Kova varsinkin myöskin niin kuin tehnyt sitä omaa juttua ihan niin kuin valtavalla vauhdilla, niin nyt sitten on myöskin annetaan vähän ehkä tilaa myöskin täällä omalla sekoilua myöskin sitten muille sitten niin kuin näyttää sitä omaa osaamista ehkä toivon mukaan ainakin, että mitä siinä voi niin kuin parantaa, ja kaikista tullaan oppimaan kyllä ehdottomasti, mutta on niin kuin todella ikävä tilanne kaikille pelaajille varsinkin ja koko organisaatiolle niin kuin henkilöille, että niin yritys itsessään niin kuin selviää varmasti, mutta niin kuin, että kyllä se tulee olemaan niin kuin, on tämä niin kuin ikävä brändillinen takaisku. On. Minkäs tuossa nyt muuta voi siihen vastata? Onko Tanelilla jotain lisättävää vielä tähän? Niin siis voisi niin kuin joku ehkä kuvitella, että olisi niin kuin lottovoittotyli meille tai sitten Kovalle tai Retsille tai Sille, mutta eihän tämä nyt niin kuin loppuviimeen ole kyllä lottovoitto oikeasti kenellekään. Ei helvetti kellekään. Niin. Kyllähän tämä nyt vaikuttaa niin kuin jokaiseen, ja totta kai se pelaajaruletti, mikä saattaa lähteä nyt taas liikkeelle sitten hyvällä tuolla tästä, niin voi saatana. Sitä ei oikein paremmin voi sanoa. Siis, mä voin niin samaistua tuohon voi saatanaan, että ei mitään järkeä. Joo, mut niin. Pakka leviää välillä. Kyllä. No mitäs sitten... Teillä on ollut tätä pyöröovea nyt Havun ja Ensen välillä. Eli teillä nytten X7 on ollut hetken aikaa, tai jo jonkun aikaa. Niin miten se keissi nyt niin kuin lähtöjään alun perin meni? Mistä se sai alkussa? Se on lähtenyt siitä, kun oltiin aloittelemassa tosiaan kesälomia. Ja siinä sitten vähän ennen niin Aarolta tuli sitten yhtäkkiä viesti, että olen tehnyt päätöksen, että aikoo keskittyä jatkossa Valoranttiin, että CS ei enää innosta. Että siinähän oli sitten, oltiin vähän aikaisesti tultu Flashpointista ja voitettu se Blast Rising-turnaus ja mitä kaikkea sitten muuta oli sinne kesällä. Että ei meidän pelit välttämättä niin kuin piti sitten. Ja Aaro siis jenkeissä sai ensikosketukset siihen Valoranttiin silloin ja päätti, että tämä on hänen juttu. Ei mitään siinä sitten keskusteltiin kyllä Aaron kanssa aika paljon asiasta, ja kyllä niin kuin sen näki, että Aaron on päätöksensä tehnyt, ja totta kai kunnioitettiin sinne kohtaa sitä, ja sitten lähdettiin miettimään, että ketä voisi olla se korvaava pelaaja, ja sitten totta kai ensimmäisenä meillä oli se mielessä, että olisiko mahdollista saada Sami tuohon remmiin, että siinä kohtaa toki miettii, että mikä on niin kuin se rahallinen panos, mitä me pystytään laittaa likoon siihen, että se totta kai on oma hommansa sitten kuitenkin. Sami on sen verran mediasiksikäs kaveri, että on varmasti arvoa, että tälleen neuvoteltiin silloin ja päästiin ihan järkevään lopputulokseen molempien kannalta, että Sami sitten pelaa niitä RMR:ia, kun meillähän ei ollut siinä vaiheessa mitään toivoa sitten niihin loppuviimeen. Et kyllä me käytiin silloin CS Summitin karsinnoissa pelaamassa, että pieni rosvosektori ihan sieltä kolahti, kun se biiki tuli silloin vastaan kesällä, ja se oli ehkä vähän ikävä tilanne, että Miki oli aika kovassa kunnossa, mutta joo, siis se aika pitkälti meni siinä, että kyllä siinä nyt varmaan joku muutama viikko vierähti ennen kuin päästiin hommia sitten niin kuin edistää niin kuin loppuviimeen, että neuvoteltiin sun muuta sitten Ensen kanssa. Aivan, ja loppu on historiaa. Sittenhän tämä ei jäänyt ainoaksi vaihdoksi ja yllätykseksi. Ainakin itselleni tuli puskista tuo sitten tämän jälkeen niin Doto ja Savi-keissi. En niin kuin ihan heti piti hieraista silmiä, että hetkonen, mitä tapahtuu? Niin mitä tapahtuu? Siis siinähän oli tämä tapaus sitten, että no oltiin kautta rantaan kuultu, että siellä nyt sitten tulee muutoksia sitten. No tämä Jani Kessi yllätti silloin meidätkin, että Ariel jää sitten
määrittelemättömän pitkälle sairaslomalle ja tota, siitä sitten ei mennyt hirveän kauan, niin sain sitten Niklakselta ensiltä viestin, että olisi nyt sitten tarve tota, pelaajalle ja olisivat kiinnostuneita Joonaksesta. Ja samalla sitten, kun siinä oli tämä Slaava-keissi, eli Slaava oli saanut sitten siirtyä analystiksi, niin siellä oli sitten pöydällä valmentajakokeiluja ja tota, sitten sanoin, että itse en ainakaan pysty oman osakkuuteni havussa sen takia niin edes miettimään mitään muuta vaihtoehtoa, että hän on niin sitouduttu sitten pidemmäksi aikaa. Oma niin kuin näkemys on siinä, että en lähde sinne kohtaa hyppiä laivasta toiseen ja sitten Eetun kanssahan meillä on ollut puhe. Mutta heillä oli kiinnostusta niin kuin sun valmentajahommiin, oli myöskin sitten tuolla ensin puolelta vai? Joo, oli sen verran kyseltiin, että onko mulle kiinnostusta ja sanoin, että ei valitettavasti ole kiinnostusta siihen, että on kuitenkin se osuus siitä havusta. Ja tota, niin kuin sanoin, niin siis Eetun kanssa meillä on ollut ihan selkeät sävelet, että Eetulla oli sopimuksella vähän lyhyempikin kuin muilla, että oltiin keskusteltu jo mahdollista siirtymistä valmentajan paikalle ja että tulisiko sitten mun paikalle vai mitä sitten niin kuin lähtisi tekemään. Että kyllähän mä tarjosin Eetulla silloin paikkaa myös meidän jengin valmentajana ennen kuin sitten päätti siirtyä sitten sinne ensin. Ja tota, siinä aika pitkälti se, että Joonas sitten siinä vaiheessa, kun meni flashpointit ja tämmöiset ohi, että mehän pelattiin flashpointtikarsinat, silloin hävittiin aika tiukka peli Forzaa vastaan, meillä oli Jamppi pelaamassa vielä silloin, silloin kun Sami oli ensillä lainassa ja kävi ikävästi, että se tuli niin nopealla aikataululla, ei pysty suunnittelemaan yhtään, että miten sitten tämä vedetään. Ja Joonakselta siis se oli ihan ymmärrettävä ratkaisu, Joonas sanoi, että haluaa pelata isoja turnauksia ja ensin tuo ESA Pro League-paikka, se on aika iso paino siinä kupissa totta kai, että pääsee pelaamaan niitä kovia jengejä vastaan. Ja Eetu oli vähän sama homma, että haluaisi kokeilla nyt, niin kuin, miten pärjää sitten ajatustyössä näitä kovimpia ukkoja vastaan. Ja tota, ihan ymmärrettävä ratkaisu molemmilta. Ei se oli ihan yhteisymmärryksessä. Käytiin sitten noin neuvottelut ja haluttiin niin kuin saada ne maaliin sitten niin kuin kaikkien osapuolien kannalta. Joo, kyllähän toi monesti noin niin kuin pelaajaneuvottelut, niin kyllähän ne voi olla tosi niin kuin pitkiäkin prosesseja. Et sitten kun niin kuin siitä, kun otetaan ensin yhteys ja sitten ruvetaan niin kuin miettimään, että onko se niin kuin vaikka sopimus teknisesti mahdollista tai vastaavaa, mutta. Täytyy sanoa myöskin tässä kohtaa varmaan myöskin pojilla vähän sellainen ehkä erilainen fiilinki sitten, että niin mihin hommaan nyt lähdetty, kun lähdetty sen isompiin pöytiin sitten pelaamaan sitten, tota, että kädet on nyt jaettu ainakin tältä osin. Joo, kyllä mua ainakin siis harmittaa kyllä molempien kavereiden puolesta, että on aika, Joonas varsinkin on kyllä siis ihan järjettömän kunnianhimoinen kaveri, ja tämä on semmoinen keissi kyllä, että mikä iskee aika lujasti varmasti vyön alle. Ja sitten varmaan niin kuin Eetullekin, että on vähän siinä miettiä, että voihan vittaa, että mitä tuli tehdä. No siis, toi tuli ihan täysin puskista myös tämä koko homma tolleen, että miltä vaan tolleen yhtäkkiä, että sitten pata on kiehumassa siellä ja nyt ollaan siellä oikeasti syvässä päässä, että heitetty vaan silleen, niin kuin, en osaa uida, mutta opettele uimaan. Kyllä. Monestihan sanotaan aina, että niin kuin, kun pelaajavaihdokset tai pelaajakaupat on tehty, niin sen jälkeen organisaatiot sanoo, että neuvottelut meni hyvin ja tälleen näin, mutta miten sä henkilökohtaisesti koet? Oot sä fine ton niin kuin siirron kanssa? Joo, on ihan fine. Kyllä me ollaan siis varmasti molemmat osapuolet sitä mieltä, että kaikki meni niin kuin aika pitkälti nappiin, että ei ollut mitään semmoista oikeastaan, missä olisi oltu nyrkit pystyssä missään kohtaa, että aika sellainen hyvissä merkeissä meni kaikki neuvottelut. Totta kai muutamia, siis vääntöhän se on aina. Tuommoiset sopimusneuvottelut ei sinne kukkasia toisille viedä sitten missään kohtaa, että ei se, mutta joka tapauksessa ei ollut mitään semmoista, mistä nyt tarvitsisi niin kuin jälkeenpäin miettiä, että eipä mennyt kaiken nappiin. Neuvottelut on silloin onnistuneet, kun molemmat lähtee vähän tyytymättömänä pois pöydästä. Jep.
Tai, niin, ja sitten itse asiassa Lassehan oli meidän aikaisemmassa podcastissa, ja mä muistan, että hän silloin sanoi, että hän katuu sitä, että hän ei... Muistatko sä perällä, miten se sanoi siitä 2018 rosterista? Niin katuu sitä, ettei sit uskata lähteä silloin siihen hommaan mukaan sit ollenkaan, että et kun Aleksi B. sit myi sitä kuitenkin sitä silloin sitä ideaa tästä vuoden 2018 ensestä silloin ensin Lasselle, ja että mitä siitä olisi voinut rakentaa, ja sitähän sitten katuu, että se olisi ollut vähän erinäköinen ehkä silloin, että muistaakseni puheenhan oli Ottosta, olisi ollut sitä alun tilaa silloin alun perin, mutta... Joo, ja kyllähän siinä oli sitten itsekin sen verran keskustelussa mukana kyllä sitten, että kyllähän me tarjottiin silloiselle rosterille kyllä paikkaa, ja myös silloin Allulla toki oli siinä vaiheessa ensin osuus jo, niin ei... En varmaan usko, en jaksa uskoa ainakaan, että olisi pystynyt siinä vaiheessa edes siirtymään sitten. Tai niin kuin lähteä tuohon meidän niin kuin remmiin. Niin. Siis siellä on ihan ymmärrettävä kyllä. Että totta kai siinä oli sitten alullakin tietty pointti, että haluaa mennä ensin, että pystyy kasvattamaan sitä brändiä, mistä omistaa. Ja sitten totta kai se on niin kuin rahaa omalla arinkin. Tässä on mielenkiintoinen keskustelu käydä siitä, että minkälaiseen asemaan itsensä laittaa pelaajana, jos omistaa myös organisaatiosta. Että sä oot kuitenkin niin kuin eri tasolla kuin ne muut pelaajat. Sä oot omistaja ja sulla on valtaa, ihan niin kuin konkreettista valtaa verrattuna niihin muihin. Niin tässäkin ehkä niin kuin kaikki muut organisaatiot, mun mielestä heidän kannattaa niin kuin siis miettiä tämä keissi senkin kannalta, että jos jaetaan osuuksia firmasta esimerkiksi. Niin kuin mun pointtina on, niin kuin, mitä niin kuin myöskin ollaan joskus keskustellut pelaajatkomin porukoissa, että niin se on hyvä asia, että pystytään niin kuin sitouttamaan näitä avainpelaajia, avainhenkilöitä sinne niin kuin organisaatio kautta liiketoimintaan. Mutta taas sitten, jos niin kuin puhutaan niin kuin e-sports-joukkueesta, missä itse on pelaajana, niin siinä kohtaa sitten pitäisi niin kuin pystyä olemaan, että sulla ei ole sitä päätäntävaltaa siinä ollenkaan siinä sitten niin kuin se enempää kuin normin pelaajallakaan, mutta se on sitten taas sopimusteknisiä ongelmia sitten siinä kohtaa, että millä tavalla sen tekee, mutta se on niin kuin kaikki on sovittavissa, sanotaan näin, että niin, et se ei ole siitä kiinni, mutta sillä tavalla saadaan varsinkin niin kuin uusi organisaatio, uusia asioita eteenpäin, kun saadaan porukka sitoutettu kunnolla. Totta kai, ja kyllähän niin kuin, tavallaan omakin asema sitten niin kuin loppuviimein, jos miettii, että mullakin on se osuus havusta, että totta kai mun aika pitkälti kuuluisi miettiä aina sitten organisaation kantilta aika pitkälle tuota keissiä, kyllähän mekin ollaan pelaajien, ja mä oon muutenkin sanonut Lasselle ja kumppaneille, että mä oon niin kuin siinä kohtaa, kun tehdään jotain tommosia päätöksiä, vaikka että pistää joku pelaaja pihalle, niin mä annan sen oman mietteeni, ja sitten mä en ole sitä päätöstä niin kuin loppuviimein tekemässä siitä, että en halua olla se, että sitten tehdään se, meillä on se isoin porukka, mikä sitten käy sen läpi, että ei mielivaltaisesti ole missään vaiheessa, ja esimerkkinä noin sopparineuvottelut, niin aina pelaajien kanssa, niin mä oon koettanut pitäytyä siitä pois. Että ei ole sellainen että on valmentaja, joka sitten hoitaa niin kuin, käytännössä vähän niin kaikkea, mutta kyllähän siis tavallaan on sen verran siinä totta kai mukana, että katson, että hommat tulee hoidettua, mutta en niin pitkälle sitä ole vienyt, että siitä tulisi kyseenalaista. Siinä myöskin varmaan pystyy myöskin itse nukkumaan paremmin ja tekee myöskin töitä niin kuin pidemmälle sitten paljon paremmin myöskin sitten, kun tietää, että, niin, että ollaan niin kuin aina samalla viivalla sitten myöskin joukkueen kanssa. Että periaatteessa niin kuin pitäisi miettiä, että siellä on joukkue on täällä ja sitten on niin kuin valmentaja ja sitten on taas organisaatio täällä ylempänä. Että siinä on siellä selkeä jako kuitenkin, että millä tavalla se pitäisi toimia, että koska niin kuin pelaajat niin kuin on vastuussa valmentajalle ja valmentaja taas organisaatiolle tässä niin kuin perinteisemmällä kaavalla mietittynä. Joo, siis meillähän menee se sellainen aika mukavasti, että jos nyt olisi niin kuin jotain, niin pelaajat pystyy puhumaan sekä mulle että sitten aika paljon ne puhuu myös Lasselle, että on niin kuin tullut kyllä semmoinen tapa, että Lasse on aika paljon tuossa mukana sitten niin kuin, Lasse on hyvä henkilöjohtaja, sanotaan näin, että se pystyy ottamaan niin kuin ihmisistä hyviä pointteja irti ja sitten saa niin pystyy keskustelemaan aika kollektiivisesti sitten katsoa niin kuin vähän kaikkia niitä kolikon puolia. Niin kuin hyvä johtaja tekee, katsoo useamman tarinan.
Ja nykyisissä organisaatioissa yleisesti ja yrityksissä yleisesti niin kuin on se niin kuin henkilöstön johtaminen on niin kuin paljon paljon enemmän niin kuin ottanut arvoa sille, että miltä tavalla hoidat sitä organisaatiota. Että se on sellaista, että piirtellä viivoja taululle ja niin edespäin, että se vaan miltä tavalla johdat oikein sitä henkilöstöä ja mitä se henkilöstö toimii. Mm. Enemmän sellaista itseohjautuvuutta enemmän. Että ei täysin, mutta sille kuitenkin enemmän sitä niin kuin omaa päätäntävaltaa kaikille. Niin sit se on niinku semmoista long gamea joka tapauksessa, jos miettii, että pitää niinku hyvät suhteet kaikkiin tyyppeihin, kenen kanssa ollaan sitten tekemissä, on sitten pelaaja tai on striimaaja tai mitä tahansa sitten. Että pystyy sitten, no esimerkkinä kyllähän toi meidän Lasse käy Aleksi P:n kanssa Kuopion torilla sitten kesäisin kahvilla sun muuta, että on niinku tolleen aika hyvissä väleissä kaverin kanssa, että sellainen tulee ihan hyvä fiilis, että on ollut niin kuin toimiva organisaatio siltä kantilta, että pelaaja tykkää ottaa niin kuin vanhaan esimiehensä niin kuin yhteyden, eikä kahvilla esimerkkinä. Ja tommonen, niin kuin, siis sehän on vaan tommonen suhteiden hoito ja ylläpitä, sehän on vaan niin kuin voittoa ihan kaikille. Siis, just niin näin, kuin, kyllä. Huolimatta siitä, ootko nyt just siinä organisaatiossa ja vaikka olisit niin kuin jo lähtenyt organisaatiosta ja kaikki tämmöinen, niin pelkkää voittoa. Hei, mennään eteenpäin. Nyt tuosta Doto- ja Savi-keissistä eteenpäin. niin seuraava yllätysveto SJ Gamingista Jemi, minkä julkaisitte tuossa parisen viikkoa sitten. Niin mites se keissi meni sitten? No, siinä vaiheessa, kun meillä oli sitten kolme kaveria tuossa jäljellä ja ruvettiin miettimään, että mitkä nämä meidän vaihtoehdot sitten on, ja olihan siis siinä muutamiakin vaihtoehtoja totta kai sitten, ja sitten, no, mä en niin kuin Henkko ole niin paljon pystynyt seuraamaan niin kuin äsinotteita, että totta kai sitten pelaajilta tuli se apputte meikäläisille ja Lasselle, että okei, toi Jemi on niin kuin näyttänyt, ja sitten sieltä on kuulunut hyvä kaverista, että on niin kuin sellainen ahkera kaveri, että saa muihinkin tehtyä omista motivaatiota siihen pelaamiseen. Ja Jari on puhunut hyvää toi Äsiin toimari kaverista. Ja sitten lähdettiin neuvottelemaan Jarin kanssa asiasta. Ja mitäs sitten, no homma on taas jälleen historiaa, mutta kyllä niin kuin mulla on ainakin isot odotukset siis kaverin suhteen, että on sellainen selkeästi potentiaalia, kun on tässä ollut aikaa sen verran tutkailla vähän kaverin pelaamista sun muuta, ja onko sitten, kun siis siinä on niin kuin se semmoinen aihe on niin kuin miten mä näkisin sen, että ei ole juurtunut tiettyyn yhteen rooliin, että siitä pystytään niin kuin kasvattaa sitä oikeastaan mikä tahansa, ja sitten mitä mekin ollaan nyt puhuttu tuossa, että miten me lähdetään sitten ensi vuonna pelaamaan, että meillä ei käytännössä todennäköisesti tule olemaan yhtä semmoista kaveria, ketä pelaa aina koerrooleja. Että sitten totta kai aina on sitten jollekin se nakki napsahtaa jossain kartassa, että joutuu pelaamaan vähän semmoista ei niin hulppeita roolia, että sä päästään aina ottaa niitä tappoja, mutta se, että sitten pystyy, no katsotaan miten nyt sitten lähtee rullaan, että mihin rooliin lähtee niin kuin loppuviimeen kasvattaa, että onko sitten vähän tommoista lurkkeria vai mitä Jemistä lähtisi niin kuin loppuviimeen tekee. Se on siitä just hyvä, että se ei juurtunut yhtään mihinkään huono tai välttämättä mihinkään tapaa vielä, että pystyy tekemään niin kuin uusiakin juttuja. Miten sä niin kuin kuulisit niin kuin henkilönä itsessään niin kuin nyt Jemiä sitten, että miten hän tulee tuohon uuteen joukkueeseen? Että niin kuin on rauhallinen tyyppi vai onko se niin kuin enemmän räiskyvä? Että aika moni kuitenkin oli myöskin havussa ollut pitkän aikaa, oli myöskin aika rauhallisia, että on tietty Olli on melko räiskyvä persona Slovi siis, ja mutta niin muut on sitä aika chillia. Olihan meillä Juhokin tuossa jossain kohtaa. No, Mä tykkään, koska niinku jokainen joukkue sinänsä tarvii yhden Juhon, että Juho on äärettömän hyvä pelaaja, siis siitä ei voi kiistää mihinkään, mutta ei. Välillä niinku vaikea henkilö olla servulla. Joo, ja siis Jemi on aika hiljainen, totta kai se nyt varmaan alkaa pikkuhiljaa aukeneet tuossa, kun aletaan sitten useampaa tuntia päivässä juurtaa kaverin kanssa tuon servulle, ja se on tosi rauhallinen kaveri, mutta mä luulen, että kyllä se siitä pikkuhiljaa aukenee, että meillä on ihan kuitenkin kovat odotukset sellainen
Ja muutenkin meillä on ollut aina ihan huikea niin joukkuehenki, että totta kai jokaisella joukkueella on näitä konflikteja, että esimerkkinä sitten, miten nyt ottaa... Meillä oli Flashpointin aikana oli tämmöinen isompi konflikti, ja sitten tarvittiin puhua siitä 4 tai 5 tuntia putkeen sinne meidän kämmän takapihalla, ja sitten se on niin kuin siinä, että sitten kun se asia pureuduttiin niin kuin useamman tunnin niin kuin ajan, niin kyllähän se niin kuin toimii, että etittiin niin kuin näitä niin kuin jokaisella on ne virheet, mitä siinä kohtaa on tehnyt, ja sitten kaikki oli sellainen avoin mieli, että pystyy lähteä fiksaamaan niitä, niin se, että tuommoista niin kuin just tärkeä teema, uskon, että Jemi on semmoinen tyyppi, että varmasti tulee niin kuin nauttia tuosta meidän niin joukkuehengestä, että tuolla on kuitenkin, no, aika pitkälti Lasse ja Olli on pidempään ollut samassa hengessä nyt täällä Havussa, ja Sami on nyt sitten pelannut Lassen kanssa aika pitkään, ja näin päin pois, niin kyllä se pääsee tuohon remmiin aika mukavasti. Millainen toi muuten se niin kuin teidän Flashpointin sitten se niin kuin ongelmat oli, se konflikti, että oliko se niin kuin pelisisäisen juttu, vai se olisi niin kuin ihan vaan, kun te itse siellä niin kuin 400 sisällä, niin se olisi niin kuin henkilökemioista johtuvaa ollut, vai? Siis aika pitkälti semmoista, että ihmiset on sen verran erilaisia, että ihmiset tykkää erilaisista niin kuin palautteista, että onko se sitten semmoinen, että onko sitä ensi kerralla tälleen, vai onko se sitten tällä tyyliä, että oli hyvä juttu, että sä teet tälleen, mutta mitä jos pystyykö siihen niin kuin lisää vaikka tämmöisen jutun, niin siinä on oikeasti tosi iso ero niin kuin loppuviimeen sillä, että, ja jokainen tyyppi on kuitenkin erilainen, että miten se sitten viestii, ja sitten oli niin kuin tämmöisiä juttuja, mitä puitiin siinä läpi, että oli niin kuin alkanut hiertää se, että tulee vähän sellainen töksäyttäen se palaute siitä, että miten pelaa, niin sitten käytiin sitä juttua läpi, niin kaikki ymmärsi sen pointin, että ei aina voi olettaa, että muut ihmiset on samanlaisia kuin sinä. Kyllä. Ja toi on just jotain hyvä, että niinku pystyy keskustelemaan asioista, että se on niinku tietty nykypäivänä tällä hetkellä tässä nykyisessä tilanteessa on vähän vaikeampaa, kun ei pysty olemaan fyysisesti läsnä siinä tilanteessa ja niinku ottaa sitä tilaa itselleen, missä keskustellaan, että se on niinku vähän turhan helppo myöskin tässä niinku nettimaailmassa myöskin niinku lähteä pakoon niitä asioita. Se on kyllä ihan totta. Keskustelutaito. Viestintä, kyllä. Sitä harvoin on liikaa. Vink, vink. Sori tosta. Sanotko vielä, että ootteko te jo miettinyt niin kuin alustavia roolituksia näille neljälle? Siis vai joo, kyllähän sen verran pystyy paljastamaan jo, että Ollihan lähtee sitten meille in-game leaderiksi sitten tähän meidän uuteen lineuppiin. Ja Ollihan on muutenkin ollut tuossa meidän pelissä semmoinen, että siitä on tullut paljon kaikki niin kuin ideoita ja juttuja, mitä Olli saattaa oikeasti valvoa ainakin aamu 6 asti, että se käy heittelee omalla servolla tiettyyn savuun niin kauan, kunnes se vaan menee sitten miilleen siihen paikkaan, kun kaveri haluaa sen. Ja Olli tekee aika paljon töitä niin kuin tuommoisten juttujen eteen. Ja siis Olli liikkuu niin paljon asioita päässä, mä en tiedä, onko se aina hyvä juttu vai huono juttu, mutta siis se, että on niin kuin selkeästi semmoinen tyyppi, että siitä pystyy tai Olli pystyy selkeästi kasvaa siihen rooliin, että en usko, että on mikään hirveä ongelma. Ainoa, mitä mä niinku näin itse tuossa, niinku, mäkin kuulin tuosta, että Olli lähtee niinku liidaan, että niinku se ongelma, mikä siinä voi olla myöskin, että miltä vaan niinku Ollin oma peli myöskin sitten tulee kärsimään siitä, koska se kuitenkin vie aika paljon sitä sun omaa peliä, niinku, fokusta pois sitä sun omasta pelistä, että pystyt täysin keskittyä siihen omaa peliin, koska niinku Ollikin on sen räjähtävisen servulla, ja voi ehkä verrata ehkä johonkin Fallen-tyyppiseen pelaajan, että se tekee sellaisia radikaalikin ratkaisuja, että se on niin kuin tosi nopea sen niin kuin bossin kanssa sun muuta, mutta silleen, että miltä vaan se tulee näkymä sitten siinä Ollin pelissä, aika kertoo meille sen, mutta niin että niin kuin kuuluu just se hyvää juttua siitä, että on pystynyt olemaan kakkoskooleiden ja sun muuta, mutta silleen, että miltä vaan se tulee sitten vaikuttaa, kun on oikeasti se täyspäiväinen liideri siinä hommassa. Totta kai se nyt tulee, siis Olli ihan varmasti tiedostaa sen myös, että se tulee vaikuttaa omaan peliin ja se, että joutuu vaihtamaan niitä paikkoja kartoissa, että ei pysty sitten pelaamaan välttämättä sitä roolia, mihin on tottunut. Ja Ollihan oli käytännössä se kaveri, ketä aina painaa kärjessä, koska Olli on sen verran malttamaton mieli kuitenkin, että sitä ei voinut laittaa ikinä toiselle puolelle karttaa. Että jos ei tapahtunut tarpeeksi nopeasti mitään, niin Olli oli sitten päättänyt, että jumalauta, että mä teen sitten itse. No ei nyt näin karrikoidusti, mutta kuitenkin siis Olli oli niin
tosi hyvä vetää se kärjessä. Se on hyvä vetää kärjessä, mutta sanotaan myöskin, jos verrataan jotain niin kuin muita liidereitä, Karikan ihan hyvä esimerkki, ketä vetää siellä kärjessä aika useinkin. Että se on niin kuin katsonut selkeästi, että mulla ei ole niitä entityn fraggereita, niin mä oon se, ketä menee ekana, ja muut tulee sitten perästä fragäämään, mutta... Ja siis se toimii, että sä pystyt siinä vaiheessa, kun sä oot vaikka niitannut sen yhden kaverin siitä kärjestä, ja sit vaikka sut treidataan pois siitä, sä pystyt silti mikromalaikeraamaan siinä kohtaa kaikkea muuta neljä pelaajia, jos on tarve. Mutta se, että mihin mekin totta kai lähdetään pyrkiin, on se, että jokaiselta pelaajalta tulee niin paljon sitä niin kuin infoa ja inputtia siihen peliin, että ei välttämättä tarvii mikromalaikeraamaan, että kaikki tietää tarkalleen, mitä toinen tekee, niin ei jää se minimoi niitä virheitä siinä kohtaa, että totta kai, että jos sulla on se yksi puppet master siellä, ketä vetää jokaista narua, niin on se nyt tavallaan helppoa, mutta sitten taas se on luontaista, että sitten kun pitää tulla niitä niinku luontevia ratkaisuja tässä pelissä, niin se ei vaan toimi niin, että toinen kaveri tulee sanoa, että no, hei toi mölle tahan ja ota tommonen angle tahan, niin sitten sun kaveri ottaa anglen X, niin se ei vaan tuu muuta kuin sillä, että kaksi kaveria puhuu. Ei se auta, että siellä olisi puppet master. Ihan totta. Itse asiassa Zenihän puhuu paljon tuosta, että hän mikromanageraa tosi paljon niitä omia pelaajia. No, mutta se, varmaan... se on melkein pakkokin tuommoisessa, niin kun viisi kaveria puhuu ei natiivikieltään. Niin totta kai mä luulen, että se helpottaa kyllä siinä kohtaa, että on se yksi niin kun ulkopuolinen kaveri, ketä sitten pystyy heittämään siihen just. Just niitä kommentteja vaikka, niin on niin kuin varmasti apua. Joo, koska se, niin kuin, kun et natiivisesti puhu, että sä et pysty antaa sitä kaikkea niin kuin infoa, just niin kuin, mitä niin kuin Zen just sanoi myöskin meidän podcastissa, että sä et pysty antaa niitä, että se on jonkun niin jossain off-anglessa jossain kohtaa, niin se ei tule natiivista, sä et pysty antaa tarkempaa infoa off-anglessa hiukan oikealle vielä. Niin jostain, vaikka trainiin jossain niin kuin seinällä tai jossain sähkökaapilla, niin pystytään antamaan vähän tarkempaa inputtia siitä sitten suomen kielellä, mutta sitten englanniksi on huomattavasti vaikeampaa. Juurikin näin. Joo, niin kuin suomalaiset selostajat aina sanovat, asiahan on juuri näin, se on juurikin näin. Peräällä, mulla on nälkä tällä hetkellä. Joo, mä katsoin sama asia. Mutta Taneli ei vieläkään saa sitä, me puhuttiin aikaisemmin, mutta Tanelille ei saa anneta tälläkään kertaa. Joo. Nyt meni kyllä hyvin. Peräällä. Oi. No joo. Kysehän on siis siitä, että Volt, ystävämme Voltilta, niin tukevat meitä tässä podcastissa ja no, ajattelin nyt tilata täältä itse asiassa Jyväskylän Burger Kingistä. Ei ole maksettu mainos. Tykkään Burger Kingin hamppareista. Ne on musta ihan hyviä. Niin eikö se just laittanut, että saat mitä 3 kiloa oli lähtenyt? Jumalauta, että sä voin... Ei. Joo. Kyllä, siis just sen takia mä voin. Ja bulkkipäivä. Bulkkipäivä. Tämä ei ole myöskään niin sille, mä tilasin itse vielä lounaaksi Voltilla myöskin tänään, kun mä katsoin, että ulkoa saataan vettä, mä tilasin Voltilla himaa, safkat. Mutta mä en tilannut jälkiruokaa, niin mä tilaan nyt tällä kertaa myöskin sitten niin vähän Ben & Jerry'sia itselle kotiin. Hei, kotiin jopa matkii mua. No ehdottomasti. Mä tilasin viime jaksossa. Mä tilaan tämmöisen Chiraza Chicken hamppari. Mä en ole ennen maistanut tätä. Pistetään tosta noin. Kassalle. Ui, ei ole muuten pitkä toimitusaika. Erittäin nice. Very nice. Jätä ovelle, toimitus ilman kanssakäyntiä, korona-aika, muistakaa ihmiset. Niin, mikä oli? Vitsi, mullakin on tässä, että on vaikeat kyllä. Mutta mä itse tilaan tosiaan Ben & Jerry'sia, koska mä lupasin tyttöistä vielä, kun se tekee ruokaa tuolla nyt, niin hän saa vähän jälkiruokaa sitten. Noniin. Jälkiruokaa, ja mä tilaan huomiselle aamulle myöskin sitten vähän energiajuotavaa. Mitä? Mm? Puhuitko siitä kuusesta jo? Mitä? En mä kuusesta, koska mä sitä kuusta tilannut, mutta siis mä olisin voinut tilata oikeasti kuusen kotiin. Se olisi ollut 3,90 maksanut, kun ne on laskenut niitä hintoja, niin se on 3,90 olisi maksanut joulukuusen toimittaminen kotiin. Jep. Mutta mä sanoin niinku
muijalle sanoi ennen kuin se tuli töistä kotiin, että mä olisin voinut tilata joulukuusen kotti tässä meidän lähetyksen aikana. Mutta sitten se muistutti, että älä nyt saatana tilaa toista joulukuusta, koska meillä on yksi kuusi tulossa taloyhtiön kautta. Niin mä tilaan nyt tosiaan vaan pelkästään jälkiruokaa. Mutta joulukuusikin olisi onnistunut Turussa. Suomen Turussa olisi onnistunut. Niin, mä en tiedä, onko toi sitten niinku positiivinen juttu vai negatiivinen juttu niinku niin. Loppuviimeen, että Suomen Turku on varmaan se ainut paikka, missä se No mut sä oot vaan kateellinen, koska se ei toimi Salossa. Niin terveisiä vaan Valtille, että olisiko tämmönen pieni laajennusprojekti. Ihan tämmönen, ja ei se oo kuin 40 kilsaa kestä Turusta. No se on vaan 40 kilsaa, että tarpeeksi iso vaan, niin kuljetusmaksu, niin kyllä varmasti Tanelikin katsoo ulos, että siellä on vähän sataa vettä, lulee räntää, niin enhän mä lähde ulos. Juurikin näin, ja eihän se nyt siis suurkaupunki, Nokia ja Microsoft, te kaikki syytämme siihen ole, että ne lähti siis niin kuin loppuviemään, mutta tänne kiitos. Sinne voi laittaa kiitokset. Vaan legendaarinen syytön, minä siihen olen. Aivan täysin syytön. Olin muuten silloin baarimikkona, kun tämä tapahtui, ja on kertoa, että oli unohtumaton kokemus. Päivän vuoro oli sitä aika pitkä vuoro. Taisi siinä märkää lähteä sitten. Siellä oli baari tänne teknologiatyöntekijöitä ja reporttereita. Ei se muuten sitä oikeastaan ollut muuta kuin sitten tämä ammattimiehet, jotka oli sitä. ammattimiehet on vaan metrossa nykyään. No on kohta siinä tunnin junassa, mikä kulkee sitten. Ai hitto, joo, sieltä löytyy kohta. Joo, mutta voi kuvitella, kun toi tilanne on siellä Salossa ikävää, niin se on ollut varmaan vähän erikoinen tilanne. No mutta tää oli uutta tietoa mulle ja varmaan tosi monelle katsojalle myös, että sä oot ollut baarimikkona, hei. Wow, respect. Oikeita töitä tehty. Kyllä, jotain piti tehdä. Tehtiin se, mikä piti. Hetkinen, mitäs vuotta se oli? Se oli 2010? 2011. 2011, okei, niin se oli Sourissa aikaa vielä. Kyllä. Aloitin silloin 2011, täytin maaliskuussa 18, ja sitten varmaan olisiko ollut jotain elokuuta varmaan, kun aloittelin, sitten olin ekoja vuoroja, ja oli sitten kaverin porukat, mistä siis asuin ennen Somerolla, niin mistä seurahuoneen siellä kysyi, että tutka tekemään vuoren, sanoin, että no, on sekin sitten ihan mukava vaihtelua omiin viikonloppurutiineihin, niin menin sitten vetämään sen. Ja mietin kyllä siinä kun pilkku tuli, että ei saatana, että mitä mä oon mennyt tekemään. Se, että sä oot niin kuin baarimikko pienellä paikkakunnalla, missä kaikki tuntee sut, niin se ei ole missään kohtaa sitten, se ei ole positiivinen asia, sanotaanko näin. Avaas tätä nyt vähän lisää. Tämä vaatii nyt sen. Mitä lieveilmiöitä tästä voi tulla, jos on pienellä paikkakunnalla baarimikko? Se, että joka saatana ihminen huutaa sun nimiä sinne tiskillä ja kuolaa siihen tyyliin, että tarvii nyt sitä alkoholia. Niin. On se siis raastavaa. Ja se, että kaikki on sellainen, että eikä tämä nyt näin paljon voi maksaa. Jumalata, 5 euroa bisnestä on aivan ryöstää. No niin. Eipä siinä muuta baareja löytyy. Mutta kun vaihtaa. Ja edellisellä viikonloppuun sä oot itse ollut siinä samassa tilanteessa. Kyllä, juurikin. onko sulle jäänyt jotain hyviä, kysytään näin, onko jäänyt hyviä muistoja baaripikkoajoilta? No siis se, että oppii, että asiakas ei ole oikeasti aina oikeassa. Mutta se, että mitä sä viestit sen, että se ei ole oikeassa, niin on sitten eri juttu. Viestintä. Päivän sanoa kyllä oikeasti viestintä tai niinku tämän viikon juttu ollut se, että miten viestitään niinku Suomen politiikassa ja e-sportsissa. Hei, sanohan perälleen tässä vaiheessa. Sulla on sillä sekuntikello menossa. Paljon se näyttää? 5.8 ja 30. 5.8, ai saatana. Mä katson tätä aihelistaa, mitä meillä on täällä vielä käytävällä. No, hyvä. Mennään hei nyt Tämä jakso tulee nyt ulos lauantaina aamusta, ehkä perjantaina, mutta todennäköisesti... Perjantaina jo, okei. Okay. Meillä tulee kiire. No niin, mutta mä uskon, että se on enemmänkin lauantaina. Varmikolla on kiireempi. Tällä hetkellä ei. Niin te julkaisitte
toissa päivänä torstaina, jo, eli niin huomenna, niin tota, viidennen pelaajan, ja se on Jussilas Jani Aeria. Niin tota, jälleen kerran pitää kysyä, mitä tapahtui? Miten kaikki johti tähän näin? Aika pitkälti siinä kohtaa, kun Niklas Enseltä otti meikäläiseen yhteyttä näistä Eetosta ja Ioneksesta, niin vastapallona kysyin, että no mites toi Jani? Meiltä lähtee yksi turkulainen, niin tarvitaan, aina pitää olla se kiintiö turkulainen. On sullakin Jussi täällä podcastissa. Se on aina ollut, siis aina on jossain turnauksessa vähintään yksi turkulainen mukana. Ikävä joo, kyllä. Joo, eli enempää voit päästä sinne. Siis joo, tota, siinä kohtaa nostin asian esille ja sitten totta kai pääsin Janin kanssa keskustelemaan, ajelin tuosta Turkuun ja käytiin pikkutorrassa lounaalla ja sitten keskusteltiin asioita läpi ja tota, jos ollaan hyvillä mielen, Jani oli siinä kohtaa kiinnostunut siirtyä Havuun ja tota, eihän se ole sitten kuin neuvottelukysymys ja nyt sitten päästiin julkaisemaan kaverit, totta kai se Janin sairausloma oli semmoinen, että otti se vakavasti, että ei pidetty mitään kiirettä, että tiedettiin, että ei meillä ollut mitään loppuvuodelle turnauksia tai mitään muutakaan, että ei ollut mikään tarve lähteä saman tien seuraavalle viikolla, että no niin, 8 tuntia päivässä PCV:tä kalenteri täyteen ja tota, näin päin pois, mutta sellainen kuitenkin pystyy sanoa, että on kaveri pystynyt sitten rentoutumaan tämän nyt taukonsa aikana ja tota, varmaan tehnyt ihan hyvää sitten, että ei joutunut miettimään ja olla niin kuin osana tuota kaikkia myllytystä, mikä tuolla on ollut koko ajan. Ja varmasti sekin on ottanut kyllä toi tauko ihan hyvä siltä kantilta, että ei ole mun tietääkseni niin hirveän aktiivinen kyllä somessakaan, että ei taida hirveästi siellä majalla, että keskittyy niin sanotusti olennaiseen servulla olemiseen ja se on hyvä piirre kaverissa. Mutta on hyvä, että niinku myöskin että olette ottanut tosissaan sen, niinku sen sairausloman, koska ei ole niinku, ei lähtenyt leikkimään millään asioilla, vakavilla asioilla kuitenkaan. Että niin, et nyt sit Jani on sitten niinku saanut niinku itsensä parsittua jollain tapaa ainakin kasaan, ja nyt sitten niinku lähtee sitten nälkäisen jälleen kerran vähän peliservulle sitten oikeasti. Joo, ja tota, on siis sellainen, Janin kanssa käyty aika hyvin keskusteluja, että missä mennään koko ajan, ja kyselty pointeja sun muuta, että on se, totta kai tiedän henkilöitä, joilla on ollut burnoutti ja tiedän, että pahimmassa tapauksessa voi kestää oikeasti vuosia. Mm. Et se voi olla pitkä tie, mutta nyt ainakin näillä näkymin se selvittiin niin sanotusti sääkähdyksellä, että ei ollut niin paha kuitenkaan, että se olisi ollut niin pitkäkestoinen. Totta kai se nyt paha jo aina se, että sä et vaan pysty enää tekemään sitä juttua, mitä niin kuin rakastat ja teet duuniksi ja kaikkea tämmöistä, mutta nyt sitten pikkuhiljaa ensi vuoden alusta treenataan ja on ainakin tuossa keskustelussa tullut ilmi, että on aika motivoitunut, on nyt viettänyt pikkasen aikaa jo servullakin tässä. Okei, toi on tosi hyvä kuulla, niin kuin oikeasti niin kuin hyvä kuulla, että kaveri pääsee takaisin pelin makuun niin sanotusti, eikä lähteä mikään väärin peleihin ainakaan pelaa Vovia. Luojalle kiitos. Sen on moni niin hyvä pelaaja lähtenyt sille tielle. Itse asiassa tota, tuli vielä kierrepallona tästä vielä tuosta Sergein päätöksestä. Onko se menossa nyt niinku ihan oikeasti armeijan tammikuussa? Ei, mutta kun aamuja on mun tietojen mukaan on menossa kyllä. Aamuja hänelle. No aamuja. Nauttimaan sitten, tota, mä en muista mistä päinhan ne on kotosi, mutta niin herkullista hernekeittoa siellä ainakin tarjolla. Joo, se on hyvä paikka. Hyvä paikka nuorelle miehelle. Se lappii syömään kyllä. ja nukkumaan. Siellä, niin kuin sen jälkeen sä pystyt nukahtamaan niin kuin ainakin jonkin vuoden ajan niin kuin silleen lähestulkoon missä tahansa. Sitten kun tarvitsee nukkua. Mutta ei mitään. Hyviä aamuja vaan sinne. Toivon mukaan hän niin kuin, olisi ollut ihan hyvä nähdä myöskin, että niin e-sportista olisi lähtenyt tota, porukkaa sinne Lahteen päin, sinne urheiluopistolle päin. Että se olisi ollut ihan niin kyllä muy bueno, kyllä, niin kuin, varsinkin Sergein kohdalla ja niin kuin,
mitä niin Serrali tai muita pelaajia meillä on, niin olisi positiivista nähdä ja katsoa sitä kautta, että miltä vaan se Suomen armeija siellä maistuu. No, tämä voi olla ihan, siis jos mietitään ulostuloa, mikä Jereltäkin tuli tuohon Twitterin, mä luulen, että toi on sitten puoli vuotta, 9 kuukautta tai vuoden siellä, tai vähän vajaa vuoden siellä Intissä, niin luulen, että se tekee hyvää. Että se ei nyt, siis totta kai se on takapakki ja neuralleen, mutta ei se kuolinisku kuitenkaan, siis mietitään näin päin. Joo, ei todellakaan. Kaveri on kuitenkin niin nuori vielä, että antaa palaa vaan. Joo, ja siellä oppii myöskin niin kuin hyviä asioita myöskin niin kuin elämälle oikeasti, vaikka siellä oleminen vituttaa, mutta sen jälkeen kun katsoo taaksepäin, niin kyllä siellä tulee hyviä asioita ja niin edespäin, että niin kyllä siellä niin kuin saa hyviä eväitä elämään. Ei pelkästään se ammuskelut sun muut, mutta kaikkea muutakin, mitä siellä opiskellaan. Kyllä vain. Aamuja tosiaan Sergeille, niitä riittää aina, ja mikä 1.21 ei kotiudu koskaan, vai miten se menee? 1.21, kyllä. Niin, 1.21, joo. No nytten kun paljastimme tämän, tai tiedämme tämän, että Aerial on nyt havun 5. pelaaja, niin miten, uskallatko kertoa roolituksesta niin kuin vielä lisää sen, että joo, Slovi on IGL, Sore varmaan pitää sen kiikarinsa, olettaisin. Pitää kyllä, ja varmaan siis, jos ruvetaan miettimään Sami, Jani ja Jemi Akselia, niin aika pitkälti varmaan tullaan näkemään sitä, että Sami pitää näitä vanhoja rooleja plus sitten ottaa muutamia uusia lurkkirooleja saattaa olla. Jani ja Jemi. No niin. Se ei, se on pitkä päivä. Säkin sanoit, että sulla on ollut kiireitä, että jostain kumman syystä sulla on ollut kiireitä. Joo, niin ne olisi sitten ne ketkä painaa siellä kärjessä aika pitkälti, mutta on nyt kuitenkin vähän keskusteltu, että mitä nyt sitten, tai ei ole niin pitkälle pystytty vielä keskustelemaan settiä, että niin tarkasti viety sitten tuonne, että ollaan jätetty sitten tuohon alkuvuodelle, ei ole häiritty Janinkaan rauhaa sitten sillä, että joutuu miettimään, että mitäs vittua sitä alkuvuodesta tekisikään. Niin. Kyllä. Aika pitkä. No siis varmaan se just se Samin niin kuin hyppy siitä, että ei välttämättä ole enää se support-pelaaja siinä, että liikkuu myös sitten enemmän yksinään nyt jatkossa, että ei ole välttämättä semmoinen, tai pystyy tekemään sitten jatkossa enemmän pelejä. Et Samikin on tajuttoman fiksu pelaaja ja osaa ajatella aika pitkälle se, mitä vastuuttaja ajattelee, niin pystyy sitten tekemään varsinkin lurkkihommissa ihan varmasti enemmän hommia. Ja sitten on Joni Jemi Akseli, kun molemmat on pelannut Entry-pelaajaa, niin katsotaan sitten, miten heidän kanssaan tehdään. Että totta kai tässä on kaikki vielä auki. Ja toi on myöskin semmoinen näkyy vasta niin kuin siinä kohtaa, kun lähtee pelaamaan itsessään, että mitä se homma lähtee pyörimään siellä sitten, miten kemiat pelin sisällä sitten kohtaa niin kuin oikeasti. Toikin jos on kaksi niin kuin sellaista halukasta entryjä, niin sehän auttaa myöskin sitä pelin avaamista, että sit, jos toisella on vähän heikompi päivä, niin toinen menee ekana ja se, kenellä on heikompi päivä, niin menee ekana ja menee hyytymään vaikka sitten, että toinen sitten tulee korvaamaan sitä sitten, että jos niin kuin osaa ne toistensa roolit sitten hyvin myöskin siinä kohtaa. Joo, ja kyllä meilläkin on niin kuin ollut tuossa, Ollikin on sitä puhunut aika paljon, että sillä on se visio, mitä se haluaa lähteä toteuttamaan, että ei ole välttämättä niin välttämättä taktiikkapainotteista, mitä meillä oli ennen havussa Eetun kanssa, että on vähän avoimempaa, että meillä on kuitenkin nyt kuuluisaa tulivoimaa aika paljon nyt sitten rosterissa, ja pystytään niin kuin aika pitkälle, kun se menee sen puheen kautta, pystyy rakentamaan näitä juttuja, ja sitten on niin kuin tiettyyn vaiheeseen, kun ollaan päästä vetämään se peli, niin sitten pystytään niin kuin sopimaan siihen juttuja, sitten, että mitä tämmöisiä niin kuin ennalta katsottuja juttuja, että on niin kuin niitäkin sitten siinä, että se toki, millaiseksi tämä CS-meta on nyt mennyt, niin hirveän vähän nykyään enää jengi tekee sellainen erän alusta saakka katsottuja juttuja. Joo, ja varsinkin tuossa kohtaa, niin kuin mä usein myöskin sitä kritisoin myöskin, että koska niin kuin se sahan peliä myöskin niin kuin osittain on helppo lukea myöskin, kun se oli sellaista, että tosi niin kuin pitkälle ajateltu ja miltä vaan halutaan pelata, siis se on pitkälle tähtäimeen, se on tosi hyvä, sä pystyt voittamaan kaikki heikommat joukkueet tai niin kuin huonommat joukkueet, sanotaan ihan suoraan,
koska niin kun ne, kenellä ei ole niin hyvää niin kun joukkuepelaamista, niin sä pystyt aina ne voittamaan, mutta sitten kun sun pitäisi voittaa niitä parempia joukkueita, niin sitten se ei enää välttämättä riitäkään, koska niin kun kyllähän sä näet myöskin, että Astralikset ja muut niin kun maailmankenellä on niin kun huikeat tiimipelaamiset, niin nekin rikkoo sen pelin ihan täysin. Ne heittää sen pelikirjan vaan jossain kohtaa niin takkaan niin kun ihan oikeasti, ja sitten lähtee tekemään jotain ryysejä vaan, jos se toimii, niin se toimii. Et niin kuin Lurpiskin joskus sanoi, että jos B-ryysi toimii, niin vedä sitä 15 kierrosta putkea vaikka niin pitkään, kunnes se ei toimi. Juurikin näin. Joo, siis onhan niin kuin, siinä on etunsa, että sä pelaat semmoista vähän avoimempaa C:ssä, että sitä on hirveän vaikea sitten lukea, kun se kaikki tulee intuition kautta sitten loppuviimeen. Mutta sitten siinä on toki ne muuttujat aina, että se pitää niin kuin jokaisen pelaajan päästä siihen käsitykseen, että mitä kaikkia vaihtoehtoja on missäkin tilanteessa, että kaikki on sitten samalla sivulla aina, mitä lähdetään tekemään. Joo, ja se myöskin on just, että jokaisen pitää olla myöskin niin kuin ymmärtää sitä peliä, niin kuin, ei pelkästään taktiikoita, vaan sun pitäisi olla se peli niin kuin lukeminen ja ajattelutapa samalla tasolla. Eli jossain niin kuin kohtaa, kun itsekin pelannut, niin se on helpompaa sitten niiden kavereiden kanssa, kenen kanssa olet pelannut pitkään, se tietää, miten ne tulee pelaamaan joku tietyn tilanteen. Katsot jotain Fnaticia vaikka. Siellä on JV, Grimms ja Flusha. Ne tietää tasan tarkkaan, mitä se toinen tulee tekemään jossain kohtaa. Ne sanoo, että tämä tuli yksi tasavu, niin sä voit olettaa jo, että mitä se toinen tyyppi tulee reagoimaan siihen muuttuvaan tilanteeseen. JV menee läpi. JV menee läpi, että Stewie 2K voisi mennä myöskin aika hyvin läpi. En mä kyllä tiedä enää ehkä. Ei se kyllä enää sitä tee oikein. Se on vähän nykyään kylmähermosempi kuin se on kouhittu. On IGL. Kyllä. Pallit viety kuin mun kissalta. Laittanut ruotuun. Kyllä, siellä on nyt Moses on siellä, niin do not peekin kanssa. Kyllä perälen kissalle sitten. Hän ei ole nyt hänellä ovi kiinni, että hän ei pääse esiintymään niin nimeen lähetykseen. Vielä tuli tuosta niin kuin sivuhuomiona mieleen toi niin kuin Jemin spotti, että siinä on nuorella pelaajalla aikamoinen näytön paikka ja opin paikka, että aika niin kuin tosi hieno lähtökohta, että siinä on sulla niin kuin kaksi major-pelaajaa niin kuin kaverina sitten opastamassa, että miten tämä homma toimii. On, ja siis se, että pääsee niin kuin, mä luulen, että Jemi siitä aika nopeasti sitten kyllä pääsee oppimaan kaikkia juttuja, että en niin kuin hetkeäkään ollut sitä mieltä, että pitäisi nyt vähän miettiä uudeksi tätä juttua. Aika monikin siis se, miten esimerkiksi oma tarina joskus lähti, niin mä tulin aika nevarna kyllä semmoiseen sakkiin kyllä, että oli aika paljon kokemusta. Mutta se, että mäkin toin aika paljon uutta siinä kohtaa siihen peliin, niin kuin loppuviimeen etuus ja niin kuin ajatusmalleja ja sen muuta. Että se tekee ihan hyvää noillekin vanhoille koirille vähän miettiä, että olisiko tämmöinen juttu parempi. No siis oikeesti kun siirryttiin se Source'sta Go'hun, niin kyllähän se niinku peli itsessään muuttui ihan täysin sun muuta, ja niinku 1.6. Go'hun, niin se muuttui täysin. Mut siis just sillä niinku itse mä muistan niinku sen isoimman oli just, että silleen, että Go'ssa vaan vedetään leveeks. Et niinku varsinkin netissä, niin vedetään leveeks. Et sä et pysty pitämään angleja oikein samalla tavalla, mitä joskus vanhemmissa peleissä. Niin Source'ssa oli piikkaajan etu aina, että ja haastajan etu. Joo, no kyllähän se on Go'ssa edelleenkin, mutta niin eri tavalla. Tähän väliin hyvää keskustelua, jätkät, by the way. Me ollaan käytetty tosi paljon aikaa, ja me käytetään sitä vielä ihan katsojillekin tiedoksi, vaan tässä vielä menee aikaa, koittakaa kestää. Mutta siis tässä seuraavassa nyt on Pelaajat.comin ja DNA:n yhteistyössä tekemä artikkeli menestyneimmistä suomalaisista eSports. Löytyy Pelaajat.comin nettisivuilta, käykää tsekkaan se. Mutta Taneli, kuka tai ketkä on sun mielestä Suomen menestyneimpiä eSportsaajia? Vaikka top 3 tai top 5. Ja miksi? Niin, siinä on kuitenkin aika harukkaa aika paljon, että ketä ne vois olla sitten, että jos lähdetään miettimään nyt rahallisesta näkökulmasta, niin onhan se nyt sitten Kieraksi Topson sitten siellä ihan ensimmäisenä kärjessä. Sitten ihan huikeeta, että kaverit on painanut 2 kertaa putkeen internationalin nippuun. Siis sinänsä niin kuin jopa mahdoton ajatus leikkinä ollut varmaan jokaiselle kaverille, että tulee tupla voitto. Ja sitten no Serral täytyy nostaa totta kai
totta kai sitten tuosta StarCraftista. Ja tota, no sitten mennäänkin sitten CS:ään, niin sitten varmaan sitten, no jos se puhtaasti rahallisesta näkökulmasta, niin no Joona Leppänen, Grand Old Dad, ihan varmasti on yksi menestyneimmistä, että pelasi niin pitkään miettiä, että kaveri pelasi 3 eri versiota niin kuin ihan absoluuttisella huipulla, jos miettää niin kuin näin päin. Ja tota, no sitten on Allu CSGOsta. Ja tota, no, ehkä tavallaan annetaan Kovasen Tomillekin pienet propsit, mutta ei ihan liikaa, ettei se ylpisty. Se ylipistyy nopeasti. Shorttaa liikaa Tesla-osakkeita silleen. Onks muuten jo, niin mikä se on dollarmekin? Aivan jokaisen. Joo. Siis kaikki eri variaatiot siitä. mä en oo. Samatin kaikki poliittiset asiat Twitteristä. Terveeseen Hiilisellekin, että kyllä aika harvoin nämä kaverin twiittejä. Varmaan Artuunkin twiitit jäänyt aika pitkälti sitten. Noille kiitos. Aatana, tämä on kyllä, noista on niinku, noista on kyllä, ei, hyviä persoonia, loistavia henkilöjä, mutta niin kyllä jossain kohtaa menee rajaa kyllä. Et. Todellakin menee. Jossain menee rajaa. Tota, CS:n puolelta Allu Lurppis, Joona, eli Natu, ja sitten tota, varmaan jos mietitään Horsin puolesta, niin Kurppa, Juha, Angel Dust on sitten yksi sitten, ketä oli aika pitkään sitten jo huipulla siinä. All right. Siinä oli hyvin tiivistetty. Hyvät perustelut. Toi oli itse asiassa hito hyvä niin kuin pointti tuosta tota Natusta, että pelannut 3 eri versiota kaikissa huipputasollissa. Oli kyllä. Hyvä. Täytyy sanoa, mulla on yksi, niin mulla on, mä niin katoin, niin mun vanha OneDrive-kansio, tai lähinnä se oli droppari ja sitä ennen FTP-kansio, mutta tota, mulla on niin Natusta edelleenkin niin Erminen kuva myöskin Source-ajoilta. Voitko laittaa jakoon? Voin mä laittaa jakoon, mä voin laittaa. Mä laitan jakoon. Joo. Tota, mä laitan tämän jälkeen, koska mulla on koko screenin nauhoitukset, niin mä laitan jakoon sen jälkeen, mä otan Steamissa sulle tulee, niin pääset nauttimaan. Siellä löytyy myöskin, tota, onks Konoselta taitaa olla. Mulla on jotain kaikki näitä vanhoja, siis mä otin kaikki niitä talteen ja johonkin kato, niin liikaa dataa ollut tallessa, niin sieltä löytyy kaikki herkkuja. Fun fact, en ole koskaan vetänyt missään ECB-matsissa, koskaan Ermineitä, ei missään. Aina sanoin edes yhden. Okei. Okay. Mä muistan tota, mun ennen, tota, kun mä menin silloin 07 vai 08, kun me pelattiin Deemisnippe-late ja ketä siinä oli, Varslutti oli meidän kanssa, niin mietin pelaa Lanein, niin mä vedin tota, yhden tapon just TV-matsissa, yhden tapon niin kahdessa kartassa. Hävittiin se veli. Mä olin niin hyvillä fiiliksillä ekoille niin Laneille pelaa niin turnauksen. Ja me voitettiin, ja mä pelasin ihan hyvin siellä, mutta se oli kyllä ihan paskat housussa siinä kohtaa, että kun edes iltana että niin pelaa niin päin helvettiä. Se oli hyvä fiilis. Se on kyllä katkera fiilis siinä vaiheessa, jos sä et saa niin yhtään mitään. Siis mä voin kuvitella, että se on kuitenkin mahdollista, että siis joskus on vaan semmoinen peli, että sun niinku ihan saa mitä sä teet, niin vastustaja tekee täydellisen peililiikkeen ja saatana aina haudassa. Mutta siis kyllä sä yhden baittamalla saat. On käynyt. Siis joo, semmoisella hirveällä baittamisella saa kyllä aina yhden, että suosittelen kaikille, kun on 014, niin myyt omat. Myyt omat, se on se paras kyllä. Kyllä sä yhden aina saat. Niin. Siitä se lähtee rullaan. Kyllä, kun omaa peliä keskittyy siihen. Mites joo, tiimipeli on ihan usatusta kyllä. Edetäänhän hei tuota meidän tässä tuota loistavassa podcastissa. Me itse asiassa varmaan käytiin tätä ensi keissiä läpi joku 45 minuuttia tästä alusta aina. Ei paha. No mutta ihmisille kuunneltavaa, hienoa. Puhutaan vähän tota Taneli susta ylipäätään vähän. Sun tuosta urastasi. Sä puhuit jo viittasit vähän aiemmin, että tässä 2010-luvun alkupuolella lähdit mukaan CS Sourceen. Niin mitenkäs tämä lähtö meni ja niin, miten homma alkoi ylipäätään? Siis varmaan 2004 mä ekoja kertoi pelasin CS ja tota, sit mulla oli siinä muutama vuosi sellainen, että en pelannut ollenkaan ja tota, sit taas jostain syystä asensin
asentin CS joku kaunis sadepäivä, kun ei voi tehdä mitään muutakaan ulkona. Ja sitten alkoi vaan pelaa sillä enemmissä väärin ja sitten löytyi Clan Base varmaan 2007-2008 olisiko ollut sitten. Ja 2009 mä olin ekat LANit sitten, olisiko ne ollut. Ne oli tuolla Vantaan median lukiolla. Jotkut solidit siellä oli. Trikular olisiko ollut. Trikularit varmaankin. Joo. Muistan, semmoisen keissin oltiin siellä. Tosi kova tuli tukkaa ja sitten ei mennytkään hirveän kauaa sitten sen jälkeen, kun alettiin pelaamaan sitten sillä. Siinä oli Varslut ja Taran ja ketähän muita meitä mahtaa olla sillä. Oliko se Solid Trikular oli 2008? Voi olla. Olisiko se silloin? Koska silloin tosiaan pelattiin C-seniorilla Mää, Snippe, Varslut, Late ja Deemi. Joo. Oli silloin. Kyllä. Ja sitten 2009 sitten, kun me oltiin 2009 me oltiin Winter Assemblylle tämmöisellä jengillä, missä olit minä ja Taran ja Varslut ja jotain muita sinne sitten mahtoi olla sitten, ei mitään muistikuvia enää siitä niin kuin Linarista, mutta siis pelattiin silloin sitä Suomen ykkösjengiä vastaan heti eka peli sinne Stagella oltiin, oli assit silloin ja 14-16 hävittiin silloin ja toisessa pelissä taidettiin saada 13 erää sitten seuraavia vastaan, että meidän lohkossa oli siis kaksi turnaaksi ennakkosuosikkeja jostain syystä, en tiedä ketä mahtoi tehdä siidaukset, kiitos suuresti kaikille, kiitos kaudesta myös sulle. Ja sen jälkeen sitten lähdin tuohon kuuluisaan joukkueeseen nimeltä Beeswax, missä oli sitten Juha Toku, Torkkeli ja Varsu tuli meikäläisen mukana ja sitten tuli Markus Raatikainen Makkani ja ketähän meillä oli sitten viides. Makeekin oli silloin, joo. En muista enää viidettä, mutta silloin me voitti Klaapasen Eurokuppia ja mitä kaikkea muuta. Ja eikö siellä Kisukin ollut, vai? Jossain kohtaa joo. Okei, no ei sitten tuossa kohtaa vielä. Sitä alkaa siis 10 vuotta ylittää pitkä aika. Ja 2010 sitten oli nämä Solid Mojot siinä keväällä. Voitettiin silloin Table for Five-joukkueella se. Siinä oli minä Aksy, Solid, Zego ja Rolle. Oli silloin siinä jengissä. Ja eka LANin voitto sitten sille jengille. Ja no, nehän kävi sitten niin mukavasti, että Solidit ei ollut myynyt tarpeeksi paikkoja. Paikkoja sitten sinne LANeille, niin ei saatana saatu penniäkään. Että saatiin Steelseries, sai hiiret silloin palkinnoksi voitosta. Me saatiin. Se oli jälleen tämmöinen, että kiitos kaudesta kaikille. Se oli loistava turnaus muutenkin. Mulla on niinku fun facti, miten myöskin turnauksen voi järjestää päin vittua. Mä näin niinku ekassa meidän gruppipelissä näin suoraan screenin, mikä niinku Hiilinen selosti silloin. Mä pystyin katsomaan, mä olin Nade kädessä vaan hallissa, odotin koko ajan, ja koska se tulee, ja nyt Nade, ja sitten puff, kaikki räjähtäisi. Täytyy tarkkaan, mä sanoin myöskin Admille heti siinä ekaa kierroksia, että mä näen muuten tuon screenin, mä tuun käyttää sitä. Mä sanoin se suoraan ihan suoraan siitä, ja ei ne mitään, ne laittoi sitten jonkun 6. kierroksen, 7. kierroksen jälkeen pois, kun mä olin laittanut vähän täsmänadeja siellä. Että Joo, siellä oli silloin rakennettu se turnaus sulle sellainen, että siellä oli aina niin kuin 5 konetta vierekkäin sellainen neljössä. Sitten niin kuin näki joka suuntaan tietystä paikasta tehtää aina, niin sitten se oli ehkä vähän huono, että sä katsoit suoraan sitä screeniä siitä sun oman näytön yläpuolelta, että katsotaan. Noniin. Joo. No, mutta asiat ovat menneet eteenpäin. On mennyt eteenpäin ja palkinnot. Me saatiin Fretsa-mokkaa, saatiin niin 3 laatikkoa 5 miehelle. Fretsa-mokkaa. Joo, kyllä. Joo. No, siitä sitten tuli kesäassi, päästiin sinne Nanbyökkiin pelaamaan ja siellä taisi tulla silloin 3. ja siellä sitten hävittiin silloin sille The Last Resort. Ei ollut The Last Resort, silloin oli Krassi jo. Hävittiin niille semeissä. Ja se oli silloin, kun Exelon voitti. Voitti sitten Krassin siinä finaalissa ja me saatiin silloin sit 3. sijasta saatiin 1 leivänpahdin, 1 imuri, tietokoneen kotelo, 1 hiiri. Mitäs muuta silloin mahtoi saada? 1 poveri, joo. Poveri. Se oli, kyllä, siihen aikaan
ihan huippupaveri, se taas olla 800 wattinen tyyli. Oho. 2010. Niin, semmoinen, ja sitten helvetti, mikä homma niitä oli sitten koittaa saada myyntiä. Siis, te ette jakanut keskenään niitä, te myytte. Ei, me haluttiin ne myydä. Mihin helvettiin tarvit niinku yhtäkkiä imuria ja leimapahdinta? Jos ei sulla ollut niitä aikaisemmin, ei sulla kyllä tarvetta kastella. Siis vaan yhtäkkiä. Toi pitää täysin paikkansa. Oh, no oli kyllä loistavia palkintoja siihen aikaan. Oli, joo. Et sit muista, että silloin se oli 2000 euroa, kun Exelon sai silloin. Se oli silloin ihan silkkaa rahaa, että Krassi sai puolet rahana sit tonnista ja sitten puolet leivän paahtimia ja näitä imureita. Mutta sen jälkeen tosiaan siellä oli sitten, käytiin, mäkin lähdin silloin itse asiassa istumaan iltaa Ville Kissu Leppälälle, joka on nykyisinkin sitten observaattori noilla muun muassa Elisalla ja on ollut Ylen lähetyksessä muualla. Sitten ja Ville pelasi silloin Krassissa ja mentiin sinne silloin Barokalla ja silloin keskusteltiin vähän aiheesta ja no, päädyin sitten liittymään Krassiin silloin DeLongen tilalle, että sitten meitä oli minä, Angel Dust, Nassi ja Kononen ja Kiso. Sitten ei mennytkään hirveän pitkään, kun oli eka turnaus, oli ESPC 2, 3, 4, en tiedä, joku tommonen ESPC kuitenkin oli silloin siellä toimintakeskuksessa Hapessa, kun oli siellä Sörkässä. Voitettiin silloin sitten Exelon, saatiin revanssi siitä 16-4, taidettiin 50 heti se siitä pois alta, voitettiin se koko turnaus silloin, ja sen jälkeen lähdettiin DSA 3-4, jotka oli Köpiksessä, olisiko ollut marraskuuta tyyliä, niin siellä sitten siinäkin oli semmoisia hauskoja juttuja, että pelattiin ESL Pro Leaguea netissä sitä ennen, ja siellä oli tämmöinen joukkue, kun hetkonen, oliko se Reason Gaming silloin, eikö Team Dynamic, ei ollut, Reason Gaming. Dynamic oli kanadalainen. Jenkkijoukkue, niin. Joo. Ja sitten, mikähän se yksi tanska jengi mahtoi olla, kun Clive pelasi silloin siinä. Dynamic Gaming. Ei. Clive pelasi Dynamicissa. Onko se mukaan Dynamic? Ei. Mä just katson Liquipediasta tätä. Pelasiko mukaan? Ei, se ei kyllä Dynamic ollut millään tapaa tanskalainen joukkoja. Siellä oli näitä niin Westerwolvesia ja mitä muita, ja sitten oli vitsi, kun ei muista. Siis mitä? 2010 marraskuussa. Siis on 3 finaalit. Okei. Okay. Sakras Dynamic Reason Speed Gaming. Devi se pelaa Speed Gaming. Speed Gaming, sen mä muistan kyllä. Joo. Joo. Ja siis sehän oli niin hauskasti, että me oltiin hävitty just Reason Gamingille, siinä pelasi silloin Fetish ja mitään muita kaiffareita, niin oltiin hävitty silloin lohkoissa 16-4 tustissa, muistan sen vieläkin. Ja kaikki piti silloin niitä maan parhaana jenginä, ja silloinhan meillä oli vähän semmoinen maine, että me ei pärjätä netissä oikein kellekään. Ja näinhän me pärjättykään sitten kyllä, että hävittiin aika surkeille jengeille siinä, että ei jostain syystä se ei vaan toiminut. No, sitten Laneella niin se kääntyi vähän toisinpäin. Paljonkohan ne mahtoi saada eriä sitten meiltä silloin, tämä Reason Gaming T2, mutta ei kyllä yli 5 tainnut saada sitten. Se jotenkin hauska se, miten se peli oli lähtemässä, niin Clive vähän kävi huutamassa meille jotain paskaa sitä peliä ennen, nauriskeli meille, että Krasson persestä tai jotain muuta. Krassoks. Wow. Taisi huutaa silleen. Se oli kyllä jotenkin niin nautinnollinen hetki, kun kaverit saa 5 erää sitten vuorosta Lanissa. Kyllä. Ja joo, se oli ensimmäinen niin kuin kansainvälinen lanikokemus meikäläiselle. Kuinka paljon tuli opittua uutta sillä reissulla? No se, että Tanskassa sai alle 18-vuotiaat juoda alkoholia ja ostaa sitä. Muun muassa. Muun muassa, ja siellä se turnaus järjestettiin Keilahallissa itse asiassa silloin. Keilahallin kellarissa. Itse asiassa siellä oli 1.6 turnauskin, missä oli sitten Leppäset ja kumppanit pelaamassa kanssa. En muista, mitä heillä meni. Me tarvittiin olla 5-6 silloin siellä, jos muistan oikein, että hävittiin eka. Kun siis se turnaus viivästyi heti ekana päivänä noin 10 tuntia. Ja sitten taisi olla kello
2.30, kun me päästiin pelaamaan sitten MTVtä vastaan sitten viimeistä peliä siinä aamuyöstä. Ja no, hävittiin kolmannessa kartassa sitten 14.16 muistaakseni se traini. Ja sitten tota, ilmoitti, että joo, että seuraavana aamuna 8:00 teillä on peli ja kello on nyt sitten 5:30. Siinä keli taas semmoinen vanha kunnan kiitos kaudesta. Fiilis. Tota, käytiin pelaamassa, sieltä tuli sitten silloinen, mikähän jengi se olisi ollut, LDLC, jossa pelasi silloin KRL Pistol Fly Shocksit, taisi pelata siinä ja Switchi ja kumppanit, niin oli... tuli vastaan siinä. Joo. Mä mietin, että oliko se Hysoka siihen aikaan pelaamassa tai kumppan vastaava. Joo, oli. Niin, tota, silloin hävittiin Infissä niille sitten. Shocks oli aina sourcessa tommonen kryptoniitti kyllä meille ettei koskaan pärjätty. Ja tota, samaten Verigames taisi olla ainut jengi silloin, ketä pelasi niin kuin työkseen silloin, niin oli vähän eri lähtökohdat. Mut joo, siis se oli eka kansainvälinen turnaus, että kyllähän itse tuli tahkottua jonkin verran. Mikä on jäänyt kaikista parhaiten mieleen sitten noissa kansainvälisissä turnauksissa nyt sit? No, jos Source mielestä... Tai Source mielestä niin, sanotaan niin, näin. Niin, se olisi 30 pelon, mikä voittiin sitten silloin. On näitä surullisen kuuluisia klippejä tuosta Rattlesnakeista, kun se huutaa ja raivoa, kun Angelta stampuista siitä savun läpi, niin se on ihan huvittava pätkä kyllä. Ja muistan sen mielihyvän, mikä siitä tuli, kun siinä oli vaan sermi meidän välissä, että alkoi kuului ihan helvetinmoinen huuto jossain kohtaa, kun katsoi, että Juha niittasi taas Rattlesnake sinne banaanialkoon, niin siellä alkoi kuulua se pöydän hakkaaminen huuto. Musiikkia korvi. Joo, siellä oli Rattlesnake, sitten siellä oli MX, Wes ja Henry G. Niin Henkka G:kin pelasi siinä silloin. Joo. Ei Richie ollut siellä. Ei ollut. Ei. Se oli lopettunut siinä kohtaa. Joo, ei, se koitti tehdä comebackia Go:ssakin vielä. Joo, ja nythän se pelaa Valoranttia sitten Release ja kumppaneiden kanssa. Mutta Release oli kanssa silloin siinä jengissä silloin. Mm, joo. Ja se on kyllä hyvä pelaaja. Joo, se oli niinku yksi niinku sellainen mekaanisesti lahjakkaimmista pelaajista kyllä silloin. Joo, selkeästi. Mutta joo, se oli siis se, kun se voitettiin, niin oli se yksi huippuhetki. Ja sitten ei sitten tainnut mennä kuin pari viikkoa matkaa, kun tuotin toiseksi sitten CPH Gamesissa, lähdettiin vaan VG:lle taas siellä vaihteeksi. Ja mehän oltiin sitten meidän jengin kanssa varmaan pari vuotta top 3 maailmassa sitten siinä. Ja no, sitten se aika pikkuhiljaa rakoilee, että oli sitten ketä tahansa, jäi aina pieneksi hetkeksi tauolle, oli sitten minä tai Nasja tai kuka tahansa, niin sitten oli vähän semmoista pientä semmoista muutoksen kurimusta. Ja sitten tulikin CSGO ja no, siihen meinattiin jatkaa samalla jengillä, mutta Juha päätti silloin, että ei kyllä lähde enää uuteen versioon. Ja Kononen nyt meinasi lähteä sitten kanssa kolmatta versioon vältä, mutta Reiska alkoi olla kanssa sen verran vanha, että ei lähtenyt enää. Ja Ville päätti samoin silloin, ja sitten mulle tuli se, että no, tässä lähtee Inttiin sitten tammikuussa, ja CSGO tuli. Milloin se beta mahtoi meikäläiselle tulla? Olisiko ollut jotain heinä-elokuuta? Kesäkuussa jopa, sä oot tullut 2012. Joo, kesäkuussa 2012, kun mä sain silloin ensimmäistä joukossa. No silloin, kun Angeldastahan oli siellä Seattleissa silloin kehittelemässä. Mm. CSGO:ta Lurpissa oli samassa reissussa muistaakseni. Niin ne antoi sitten listaa pelaajista, kelle voisi antaa. Olihan se saatana raakille silloin kyllä pakko myöntää. Vielä silloin, kun se julkaistiin kyllä. Oli, ja siis varmaan vuosi sen jälkeenkin. No, kyllä se niin aika nopeasti siis niin loppuviimeen kehittynyt. Kehittyhän se myöskin, mutta tosiaan noin, niin kuin mä muistan myöskin varsinkin, miten niitä servukonfeja tuli sun muuta, että se oli ihan hirveetä ne Valveen omat raakilet sun muuta, että sit kun ESL lähti vähän konfaa sitä enemmän, kun sieltä pystyi muuttaa perus CS tai Half-Life engine, kun siellä taustalla Sourcea, niin sehän saa niin kuin nopeasti tehtyä sitä liikkumista vähän paremmaksi, mutta kyllä se niin kuin ampuminen ja kaikki tällainen, se oli ihan hito syöpästä kyllä. Oli kyllä, oli. Ei se tuntunut niin kuin yhtään luontevalta silloin. Täytyy antaa propsit kyllä Screamille ja Shocksille, kyllä ne oli ihan jumalia siinä CSGO:n alussa, kun ne oppi sen ADAD:n. Niihin ei kyllä vittu osunut millään.
No ei, ei tota, oli se muutenkin siis sellainen niin kuin hauska, hauska sellainen miettiä taaksepäin, että silloin 2012 syksyllä, kun mekin pelattiin, niin silloin oli tämä Tatsin ja Neon ja Pashan Golden Five-jengi silloin pystyssä, ja no siis nehän oli ihan hävittömän huone. Ne oli ihan hävittömän huone. Aivan luokattoman huone ja silloin. Mä en ole vieläkään varma, että käyttiinkö ne tuntia siellä oikeasti ollenkaan. En tiedä kanssa, että nehän koitti siis pitkään pelata sitä 1.6 taktiikoille, ei siitä tullut sitten mitään, mutta sitten kun tuli Intistä, niin pelattiin uudestaan, niin ei sanonut Taneli hirveästi kyllä eriä siinä kohtaa sitten. Pälväräkin voitti siinä kohtaa dueleissa, niin sitten on vähän pelottava fiilinki. Joo, ja no ei sitten hirveän kauan mennyt, kun nehän sitten hoiteli Katowicen majoritkin Virtus Prona. Mm. Miten toi myöskin sitten toi, kun niin säkin kumminkin pelasit myöskin CSGOta sitten ihan tosissaan, sitten se 3D-maksi sun muuta, niin millainen poppo se sitten siinä kohtaa oli? Meillähän oli niin kuin, no, se oli kaksi aikakautta oikeastaan, just se ennen jälkeen niin kuin, tai nyt Allun kanssa ja ilman Allua, että silloin just muistan sen uuden vuoden vieläkin, kun ensin tulee Allulta viesti, että pitäisi lähteä tekemään jengiä, ja oltiin siis silloin jo Joonan kanssa puhuttu, että jotain muutoksia täytyy ehkä tehdä sitten seuraavalle vuodelle, että kyllähän meillä meni ihan mukavasti silloin, tultiin toiseksi Assyllä, Assy 2014 silloin, kun oli se eka Yle-lähetys, ja päästiin ESVC, missä sitten meni aivan kaikki niin penkialle kuin voi vaan olla, ja no, katsotaan sitten se oli vähän sellainen kattolaa ja kyttäilyä, että varsinkin kun saatiin silloin sinne Last Chance Qualifieriin kutsu. Että silloin tuli, muistan Joonalta tuli viesti, että olkaa valmiina aamulla lähteä Ruotsiin, kun Google sai silloin backbannit, niin sitten lähdettiin sinne ja no, voittiin eka kartta ja sitten hävittiin kaksi viimeistä tiukkaa. Ja sitten muistaa itse, kun pelasin siis erittäin hyvin kyllä sen karsinan silloin, muista kuinka paljon mua siis ärsytti, että olisi voinut pelata vieläkin niin kuin paremmin muutamia tilanteita, mutta siis aika pitkälle täydellistä CS niin kuin loppuviimein pelasi. Silloin se alamäki sitten niin lähti siitä ja silloin korvattiin, kun meillähän oli alkuperäinen 3D Max lineup, minä, Natu, Reflex, KHR ja Sarte. Niin nyt sitten muutoksia on tulossa ja sitten tehtiin semmoinen ratkaisu silloin porukalla, että Sarta ja Reflex siirrettiin pois ja meille tuli Allu ja Stonde tilalle. Joo, siinä oli kyllä niin kuin siinä kohtaa oli sitten sitä kuuluisa tulivoimaa kyllä sitten ihan huomattavasti kyllä siinä kohtaa, kun niin 12 bossi pelaa ja siinä kohtaa ja varsinkin kun siellä, kun se AVP oli oikeasti tosi hyvä ja sellainen mukava käyttää, että niin kuin Kenyässäkin parhaimmat ajat oli siinä kohtaa, kun ennen kuin sitä nerfattiin, että se ei liikukaan enää skope päällä niin nopeasti, mitä niin kuin liikkuu ilman skopea. Että niin kuin, kyllä se, siitäkin lähti pallit siltä aseelta pois aika pitkälti. Joo, ja siis meillähän meni oikeasti tosi hyvin, että meillä oli aika siis järjettömän kovia tuloksia, siis mietitään, mitä jengiä vastaan pelattiin sinne niin kuin alussa, että karttiin titan kertaalle ja olisi pitänyt katsoa toiseen kertaan, että se nyt ehkä meni sitten omiin virheisiin, mihin me kaadottiin siinä. Ja siis mä olisin ehkä halunnut nähdä mitä se sitten loppuviime olisi mennyt niin kuin sillä jengillä, että mehän sitten päästiin sinne majorkarsintoihin Katowiceen ja no ilman Natuakin sitten, Joona oli meillä IGL silloin, niin Allu otti ne jutut hoitaakseen siihen karsintaan, ja Xarte tuli silloin Joonan tilalle, kun Joonalla oli kivasti häät siinä samaan aikaan, niin kyllähän me sielläkin sitten hyvin pelattiin, että hävittiin eka peli sitten niille ausseille, ja sitten kaksi seuraavaa piskettiin ihan selkeästi, että se kapeli oli semmoista hautajassa, ja se on muistan vieläkin, kun mentiin sitten safkaa sen pelin jälkeen, että puhuttiin, että ei tämä voi tälleen jatkoa, että jos vähän saataisiin suuta auki siihen, niihin seuraaviin peleihin, niin varmasti päästään jatkoon. Eihän meillä ollut sitten mitään ongelmaa käytännössä siinä vaiheessa enää. Se helpottaa kummasti, kun avaa sen suun vähän enemmän, että se hautajassa on aina se kaikista pahin vaihtoehto, mitä voi ikinä ollakaan. Et
kukaan ei sano yhtään mitään ja sit vaan mökötetään siellä. Et sitä on aina silloin tällöin jossain Suomi-joukkueessa aina havaittavissa. Et. On, ja siis tota, mä luulen, että se meni jännityksen piikki, että kaikki ties mitään niin panoksena, että voitetaan tästä kaksi peliputkea, niin me ollaan majoreilla ja sit sieltä saadaan rahaa ja mitä kaikkea muuta, että silloin ne oli niin kuin aika isoja rahoja. Et vaikka mekin oltiin varmaan aika lähellä jotain top 15 maailmassa silloin, niin eihän me saada mitään palkkaa miettien nyt, niin on top 15 maailmassa, niin saat aika varmasti lähellä jotain 10 tonnia kuussa jo. Jotain sellaista ihan varmasti kyllä, ja niin. Tuossa kohtaa ainakin se niin kuin, ei ollut mitään suurempaa kuin majorit siinä kohtaa, että niin kaikki ESL ja muut tuli sen jälkeen vasta niin, kuin, vasta niin, niin ottanut noi palkintopotit kiinni Flashpointissa nyt puhumattakaan. Niin. Juurikin näin, niin tota, kaikki tiesi sen niin kuin panoksen siinä, että se totta kai sitten vähän purkaantui jännityksenä, mutta se oli ihan hyvä, että saatiin sitten päät selväksi, niin voitettiin silloin ESC, missä oli silloin Tenskit ja Klaivekin taisi olla itse asiassa silloin siinä. Ja... Ah, niin se tanskalaisen ESC. Joo. Ja sitten siellä oli se Crazy, mistä moni puhui, että kaveri on varmaan karannut jostain vankeenhoitolaitoksesta, että näyttää ihan siltä. Mutta joo, sitten seuraavana oli tämä Chrissy Moutsi, mikä voittiin silloin kanssa. Sitten Allu oli just siirtynyt alkuvuonna Moutsista takaisin Suomen jengiin 3D-maksiin ja sitten kaadettiin ihan mukavasti ne. Ja... Siis kyllähän ne majorit oli kokemus, totta kai se jäi harmittaa, että meille tuli semmoinen kuolemanlohka, että silloin ne maailman ykkösjengi VP tuli meitä vastaan. Mm. Ja tota, no todennäköisesti yksi maailman top 3 jengistä, eli TSM, missä oli sitten nykyinen Astraliksen kore, niin siinä oli meidän niin kuin otteluparit siihen turnaukseen, että molemmat siihen heti alkuun, ja se tarkoitti sitä, että ei, se on 3 päivää sitten pojat viihteellä sen turnauksen ajan. Mutta niin kuin joku, niin, voi sanoa suoraan, niin Alluhan aina sanoi myöskin jossain köpiksessä sun muuta, että nyt alkaa se oikea turnaus vasta, ja sitten kun joo. Kaikki on tippunut pois turnauksesta, niin sitten alkaa se oikea turnaus, ja Suomi-pöytä tiedetään. Kyllä, siinä vaiheessa, kun alkaa ne tuuparihanat, alkaa tulla ne huput niitä harjojen päältä, niin se aina, että jaa, taas mennään, ja sitten, pakko vetää. Siis mullakin on kuitenkin takana, mulla on hetkone. Mulla on 4 CPH-gameista vai 5 jopa. Ja pakko sanoa, että ei se saatana parantunut kyllä kertaakaan. Ei yhtenäkään ei, vuonna. Ei, ne ei parantunut mistään. Ei Source, ei CSGO-aikoina. Lähti, ne aina alkoi niin oikeasti 5 tuntia myöhässä vähintään. De facto. Joo, ja siis mä muistan silloin, kun meille sanottiin, että joo, täällä on koneet ja näytöt valmiina, niin meillä oli jotkut semmoiset 17-tuumaiset näytöt, missä ei ole edes piuhoja, ja sitten, no, kone oli, mutta yksikään kone ei toiminut. Ja muistan sen niin kuin fiiliksen, kun oli se 2010 vai 11, että voi veljet. Ei 2011 tai 12, ja että tota, mitäs nyt sitten tehdään, että eipä olekaan sitten mitä, millä pelata, ja no, viivästysten jälkeen saatiin kaikki pelit ja vermeet siihen kuntoon. Onko joku, niin, tai Mika on jäänyt kaduttaa, että sä et niin kuin jatkanut tuota pelaamista, kun niin, niin kuitenkin oli ihan hyvin lähti toi niin kuin CSGO niin kuin menee eteenpäin tietty, niin kuin oikein elämän realiteetit tulee jossain kohtaa vastaan, mutta Mika on jäänyt eniten kaduttaa? No varmaan se, että olisi ehkä kannattanut silloin 2015 ottaa se villikortti ja koittanut jollain niin kuin selviytyä sitten sitä arjesta, että kun loppu opiskelut sun muuta, että ei sitten tota, ei pää kestänyt sitä, että olisi tyyli ollut työkkäri rahalle sitten himassa ja koettanut pärjätä ja saada jengiä, missä sai sitten liksaa. Ja tota, olihan se siis velemaan päätöksiä kaikkia täynnä. Ja totta kai tota, se nyt niin kuin jälkeenpäin harmitti, mutta sitten taas turhastaa niin kuin sellainen murehtia, että nyt mä oon kuitenkin päässyt sellainen tähän mukaan, että on tässä havussa 2017 vuodesta asti ollut mukana. Ja kyllä mä silloinkin mietin tai koitin silloin tulla takaisin, sit vaan oli liian suuret odotukset siihen, että saadaan se rahallinen tuki ja tai sen verran niin kuin rahaa siihen, että pystyy just elämään, että olisi pystynyt tekemään sitä semmoisena työnä, mutta ei se oikein toimi, kun sä vedät sitä 10 tuntista päivää ja sitten tuut himaan ja meet servolle ja vedät siellä vielä 6 tuntia, niin ei onnistu, ei mahdollista. Ei sitä pää kestä kyllä siinä kohtaa aina niin kuin oikeasti. Ei, ja mäkin tein kuitenkin sitä silloin 2014
puolesta välistä sinne siihen asti, kunnes sitten lopetin, eli käytännössä vuoden. Kyllä se niin kuin tuntui siltä, että siinähän mä kävin koulua vielä samassa siihen kolmanneksi päälle, niin siinä oli vähän niin kuin töitä. Tuntui, että nyt alkaa olla kuppi täynnä. Et sitten kun sulle tarjotaan työpaikkaa hyvällä palkalla ja sitten mietit, että no, meneekö me sittenkin pelaa CS:ää ja en saa rahaa perkele mistään, niin on se vähän semmoinen niin kuin realiteettikysymys. Enhän mä voinut tietää, että toi niin kuin räjähtää käsiin siinä kohtaa. Mutta kai mä nyt tiesin, että jossain kohtaa ehkä mahdollisesti kasvaa, mutta onko se sitten meikäläisen niin kuin prime timeissa, niin en tiedä. Toi just se, kun sä ei voi tietää, että olisiko se sitten, että niin, no vittu, sä olet voinut menettää vaikka niin kuin oikein etusormen tai muuta vastaavaa, niin sitten siinä oltaisikin oltu sitten, että sit on koettanut pärjätä siinä kohtaa, opetella pelaa vähän CS eri tavalla sitten tai muuta vasta, mutta niin ei sitä voi tietää. Että aina voi jossitella, mutta myöskin niin sitten kun lopettaa, niin lopettaa, että ei kannata katu ihan hirveästi sitä. Että niin. Eikä siis sellainen, että kyllä mä oon aika sinut sen päätöksen kanssa, että mä nyt hirveästi jo lopuvien menettänyt, että ei voi koskaan tietää, että olisiko just tullutkin vaan seinä vastaan, että ei pärjääkään sitten loppuviimein sillä tasolla, että mä luulen, että se olisi siinä vaiheessa tarvinnut sen liipin, että olisi lähtenyt ulkomaiseen jengiin silloin 2015, varsinkin kun Joona lopetti siinä sitten, ja Allu oli sitten siirtynyt, taisi pelata Nipissä vielä silloin, ja näin päin pois. Et kyllähän me nyt, jos mietitään, että ESL Pro Leagueassa me oltiin silloin 2015, olisiko ollut siellä 5-6 silloin niin kuin finaaleissa vielä, niin oltiin varmaan niin kuin lähemmäs jopa top 10 silloin niin kuin maailmassa, semmoisellakin joukkueella, mitä meillä oli, että ei meillä hirveän huonosti mennyt, mutta ei vaan sitä kun rahallista tukea ei Suomessa ainakaan, niin kuin ei sitä vaan saanut niin hirveän helposti, että saattaa kallistaan pyörittää suomalaista jengiä, siis loppuviimein. Joo, ja ulkomaiset joukkueet kai ei halua kuitenkaan ottaa Suomi-joukkuetta välttämättä, että nykypäivänä ehkä se olisi eri asia, mutta siihen aikaan myöskään se niin kuin markkinoitavuus oli Suomesta tosi rajallista, että niin eri homma sitten oli olla jossain joku ranskalainen joukkue tai joku muu vastaava, että tietysti Saksassa oli myöskin se heidän oma pro-liiga, missä niinku porukka edelleenkin pelaa ammatiksi, vaikka on oikeasti joo, just se, ja siellä on hyviä joukkueita ja nekin pelaat yli ammatikseen. Kyllä, siis tienaa ihan hyvän duunarin liksaa siellä kuitenkin, että ei ne nälkää siellä näe, totta kai siellä on sitten eri hommaa, että mietitään vaikka, otetaan vaikka joku meidän pelaaja tuosta pakasta, että on vaikka se 5000 sama seuraaja, tai Twitter-seuraaja, ja IG:ssä vaikka 2000, niin eipä se nyt hirveästi lämmitä millekään isommalle firmalle, että pistää tolle sitten rahaa, että sitten siihen pitää keksiä kaiken näköisiä kommervenkkejä, että pystytään niin kuin tukea sitä tekemään niin kuin sitä järkevää liiketoimintaa, että ei omista taskuista ruveta vääntää sitä kaikkea. Tästä voitaisiin ottaa itse asiassa hyppy, jos teille sopii, niin ihan niin kuin tähän Suomen e-sport-skeneen yleisesti, jos tämä vain sopii teille. Ehdottomasti. Tämän kerran. Kiitos. Sä olet kunnon memory lane tässä kohtaa kyllä, niin Sourcea josta ja CSGOn alustajat. Kyllä, siis mä tulin siis äsken ruuat tähän näin, niin ihan silläkin vain, että siirrytäänpä nyt eteenpäin. Onko sulla kiire jonne? Ei mulla ei tullut mitään safkaa, että ei mulla kyllä kiire yhtään mihinkään. Mulla tuli tonne noin, mä kuulin vaan kun ovikello soi ja Mimmi kävi hakemassa ruuat tuosta ovelta, että niin mulla on asiat erittäin hyvin, noin jääkaapissa ja pakastimessa. Paskanen nauru vielä päällä. Ei, se on tehnyt siellä myöskin niin vähän uunilohta mulle vielä ja kaikkea muuta, että ei kello tule kohta niin kuin 10, niin mä oon ihan tyytyväinen, että voin tehdä, painaa hommat pakettiin ja sitten niin pääsen itse syömään vielä. Joo, no mutta puhutaan Suomen esports-skeneestä ja ehkä tarkemmin siitä, että Suomen esports-skene hyvin pitkälti on CS-skene. Ootko samaa mieltä? Aika pitkälti ei ole mitään muuta skenejä siis käytännössä, että jos ruvetaan miettimään vaikka Loli tai Dota-skenejä, niin onhan se aika helvetin pieni verrattuna CS-skene. Siis aivan järjettömän pieni. Sitten on tämä StarCraft, missä on kaikki tommoset vanhat jyyret. Todellakin vanhat. Ja vanhat ja Serral. Eipä ole hirveästi muita.
Siis mun tietääkseni ainakaan, mitä mä oon niin kuin tutkinut. Kyllä. Onko se susta toi skene liian suuri? Skene liian suuri? Ei niin, se koska voi. Siis, on. Siis sinänsä, että jos mietitään nyt meidän tilannetta tai aika monen muunkin suomalaisen organisaation tilannetta, niin mitä helvettiä me tähän, jos meillä ei ole C-rosteria? Siis niin kuin loppuviimein, että totta kai ne on niin kuin se suurin osa, mikä tuo sen suurin on massassa, on meidän niin kuin sitä ydintekemistä. Totta kai meillä on Dota-jengi tossa ja NR-jengi, mutta ihan siis rehellisesti sanottuna kumpikaan niistä ei edes yhdessä tuossa vaan vertaa näkyvyyttä, mitä se CS-jengi. Kyllä. Se on se fakta Suomessa, että jos sulla ei ole CS-jengi, niin sä et ole relevantti. Tai niin kuin... Siis sulla ei ole siinä vaiheessa, kyllä mä epäilen, että sulla ei ole siinä vaiheessa mitään järkevää liiketoimintaa ainakaan siinä taustalla. Mm. Onko tuossa jotain, niin kuin, mitä niin kuin pystyisi niin kuin toimijat sitten tuolla taustalla, ketkä järjestää turnauksia tai muuta vastaavaa, niin mikä siinä niin kuin olisi semmoista, niin kuin miltä vasta kannattaisi niin kuin lähteä viemään eteenpäin? Onko se jotain omaa niin kuin mielikuvaa, mikä se voisi olla, että miltä saisi sitä muuta skeneä niin kuin nousee sieltä CS niin kuin varjosta? Niin, kun tässä on nyt sairas kuvio siis tavallaan, että nyt kun tämä on kehittynyt niin paljon, niin sitten jos haluaa niin kuin vaikka jostain toista pelistä ottaa rosterin, niin se maksaa oikeastaan aika paljon niitä euroja, mitä siihen pitäisi laittaa. Ja sitten tulee se kysymys vastaan, että no, miten me saadaan näitä euroja vastaan? Sitten tästä, että no, tätä katsoa 100 suomalaiset kuukaudessa. No. Niin. Kyllä. Mitä helvettiä me tehdään tällä? Mutta sitten kuitenkin niin kun esimerkkinä nyt Lassella oli sydämen asia saada Dota-rosteri, koska alunperin hän havulla piti olla Dota-rosteria eikä C-rosteria. Mietitään niin kuin näin päin. Ja kyllä mä niin kuin näkisin, että jos nyt saadaan niin kuin monen organisaation sisälle Dota-jengi, se herättää totta kai siinä vaiheessa myös turnausjärjestäjien mielenkiintoa, että no, saisikohan tällä sitten mahdollisesti katsoja turnauksia, että on näin, näinkin iso turnaus niin kuin Dotassa vaikka tai Lollissa tai missä tahansa. Mm. Niin nyt sitten totta kai nyt sitten meidänkin Dota-jengi tuolla, no siis pärjää, mutta ei pärjää, että niillä on just se ongelma siinä, että se tietty kumpari, minkä yli pitäisi päästä, niin ei ole vielä päästy ainakaan. Että kuitenkin kaikki niin nuoria kavereita. Sitten siellä on se yksi tämmöinen vanhempi herrasmies sillä takana, en mainitse sen kummemmin. Paskatuottajaksi kertovat. Olen kuullut legendoja kaverista, mutta on siellä taustalla, niin. Onko Jeesus opetus lapsiensa kanssa? Se on varmaan ihan saatanan tyytyväinen siellä kyllä ihan oikeasti. Mä voin vaan kuvitella, miten se myhäilee siellä aina, kun se pääsee niin opettaa Dotaa. Kyllä. Läppitauluja PT. Kyllä. Mikä kombo. Mutta tässä ehkä tullaan vähän siihen niin kuin muna- ja kana-ongelmaan, että kumpi puoli sitä niin kuin skedeä pitäisi lähteä kehittämään? Organisaatiopuoli vai niin kuin se järjestävä niin turnauspuoli, että vai yhdessä molemmat. Niin siis tossahan tulee just se niin kuin, että millä pystyy yhdistämään ne kaksi liikkeä siihen, että pystyy niin kuin hakemaan sitten sen järkevän liiketoimintamallin siihen. Eihän turnausjärjestäjätkään sitä halua tehdä, että jos ei sitä kukaan kato. Tai se, että totta kai vaikka nyt saataisikin järkevä liiketoimintamalli Suomeen siihen, niin sitten totta kai on esimerkiksi Ense varmaan ei halua sitten, että niillä on vaikka pelissä X-rosteri, joka ei sitten päde kansainvälisesti. Että niillä on niin tärkeä se, että pitää myös olla KV-menestystä, että ei halua, että pelkästään Suomessa. Että siellä on kuitenkin kansainväliset kumppanit, millä on velvoitteita. Kyllä. Sitten on totta kai se puoli tossa, mutta sitten taas mä väitän, että ehkä jopa tarvitsisi tulla sieltä skeneltä se lähtösysäys. Et kun mietitään vaikka CS, niin CS niin kuin skene on niin kuin helppo sellainen määrittää, missä se menee. Sitten jos vaikka puhutaan Dotasta, niin missä sä pääset niin kuin tapaamaan Dotaskenen tyyppejä, siis niin kuin loppuviimeen, tai Lolliskenen, tai Pupkiskenen, niin missä ne niin kuin on. Pupki Finlandia on niin kuin tehnyt hyvää duunia siihen, mutta sitten mitäs muuten niin kuin tässä peleissä? Siis ihan yleinen kyssäri, että jos tämmöisiä on, niin voisin ottaa tietoa asiasta.
aika pitkälti niin kuin toi Pukki Finlandi tehnyt Discordissa sumuta, ja OV oli tosi, tosi isosti niin kuin Discordissa, niin kuin piti porukkaa, oli siellä niin kuin paljon mehusteli sumuta. Mutta sitten myöskin siinä kohtaa, vaikka niin kuin pelaaja on molemmissa, tai näissä kolmessa pelissä Dota oli, ja OV nyt on vähän kuolemassa joo, mutta niin kuin, niissä on ollut paljon pelaajia, mutta sitten ne ei käänny kuitenkaan katsojiksi sitten, mikä niin kuin määrittelee sen, sitten sen kolikon, niin kuin, mitä sinne tulee sinne kirstuun. Mm. Niin se on myöskin ollut tosi vaikeaa sitten, että vaikka niin kuin PUBG Finland tekee hyvää duunia sun muuta, että mäkin oon itse käynyt jossain niin kuin paskatuotteen kanssa pelaamassa niin jotain PUBG-turnassa sun muuta, niin ei siellä ihan hirmoisesti ole niin loppupeleissä katsoja, sitten vaikka niin siellä on niin viikoittaista niin kontenttia tulossa, että siellä on niin huomattavasti vähemmän mitään niin pelaajat, kun millä saadaan niin kuin, ihan sama millä tahansa Suomi-joukkueella saadaan niin kuin, niin katsoja tuotu niin näyttöjen ääreen. Ja sitten toisaalta myöskin Suomessa on StarCraft2.fi ja toi Starskene, että sehän on aika pieni, mutta sitten kuitenkin ne elää semmoisessa pikkuisessa mukavassa. Se on intiimi. Niin, se on semmoinen pieni mukava skene. Kaikki tuntee kaikki, semmoinen amisperhe. Joo, kyllä. Sitten siellä on tämä Emperor Serral kaiken yläpuolella katsoo joukkoja. Ja... Vanha kun on Ragnar Katheri. Mm. Kyllä. Se kun aistaa Game Base, kun oli tuossa CSGOssa. Ja... Se oli. Siinä oli. Siellä oli menoa ja meininki. Mutta siis toi on niinku tehnyt hyvää jostain niinku Gutherit muun muassa, just pelaat Comin Gutherin, ja sitten oli tää ensin Gutherin oli sitä ennen, ja siis ne tekee niinku skenelle oikeasti hyvää, että on sitä pelattavaa, ja sit vaikka se palkinto on mikä, niin no, suomalaiset kelpaa nyt ne helvetin ilmaiset ämpärit, kun se on niin helppoa, että sä laitit mitä tahansa sinne palkinnoksi, niin jengi tulee sinne just kuolevalue, että voi voittaa jotain, ei herranen aikaa. Niin. Sitten ne vääntää sitä oikeasti hampaat irvessä tuolla. Ja... Juhokin sen, vääntää. Sen, no, Juho kyllä toimittaa. Se toimittaa kontenttia nykyään striimissä. Joo, ja siis Juhon kanssa ollaan keskusteltu noista, niin se, että välillä Juho on joutu ottaa hermolomaa, että kun se on kuitenkin sitten taas, Juho on pelannut semmoisella tasolla, että ei niin kuin välttämättä käsitä sitä, että tyypit ei siellä Katherissa pysty niinku tekemään semmoisia ratkaisuja, tai mitä noi ammattimiehet tuolla, niin Juho ottaa hermolomaa välillä sieltä ja puhaltelee hetken aikaa syvää ja juo kupin kahvia ja tekee jotain ihan muuta. Kyllä. Sitten joo, onhan se tommoset asiat on se, mitkä korjattaa skeneen aika paljon. Se auttaa siellä skeneen kasvaa myöskin, ja sitten myöskin niin kuin varmasti auttaa sen, että niitä lähettää aika aktiivisesti kuitenkin niitä pelejä. Niin. Se vaatii vaan pirusti sitä skeneeltä itseltään ylipäätään, ja sitten varsinkin jos on pienempi skene, niin sitä omaa aktiivisuutta ja niin kuin järjestymistä jollain tavalla, että saadaan oikeasti se pelaajamassa liikkeelle Suomessa ja uusia pelaajia ja muuta. Se, niin kuin, kyllä CS:lläkin on pitkä ja kivinen tie ollut. En mä sitä sanoa. Niin kuin, että... CS on kuin torakka. Se ei kuole, se on se paljon voi talloa ihan vapaasti, mutta se ei vaan kuole. Se vaan jatkaa. Se on helppo matkansa. Se on liian helppo seurattava. Mut siis se, mitä tohon voisi nostaa vielä, on ihan tajuttoman hyvä, että tuli Valorant. Siis, jos vaikka Gaben nyt heräisi, että ei jumalauta, sä et voi pelkästään vetää sinne mörköhippaan sitä rahaa ja keskittyä pelkästään siihen, että nyt voisi tehdä jotain muutakin, tai sitten sulla ei ole enää muuta kuin se sun mörköhippasi, ja sitten tämmöinen pieni rahasampo kuin CS, niin sitten silleen proskin ei kauan sitten, jos Riotti hoitaa hommansa hyvin. Joo, siinä on, no, se pääsee. Jäädään odottamaan sitten myöskin, mitä sen pelin kanssa tulee käymään sitten. Et. Kyllä vain. Hei, kello rupeaa olemaan vähän yli 10 illalla. Meillä on ollut erittäin antoisa keskustelu, arvon herra. Mitäs aiheita meillä on vielä siellä? Näyttää tyhjältä, eikö se näin ollut? Joo, me nyt ollaan jo lopussa. Ei tarvi ottaa, kun me puhuttiin myöskin viime kerralla, kun me oltiin kahdesta, niin miettiin, että mikä olisi sellainen tilanne, että voisi tehdä jatkossa myöskin. Niin voi kuvitella, että mennään sinne sun seurahuoneelle Saloon repimään märkään. Somerolle, okei. Okay, joo, Somerolle voidaan mennä kyllä. Mä oon ainakin, se on tässä lähellä, että Timo varmasti liikkuu kyllä seurahuoneelle, jos tarvitsee. Jumalauta, Jyväskylä-Turku. Se on Somero. Se on Jyväskylä-Somero, ei Turku.
sori, joo, Jyväskylä mut, Somerolla. Mutta samaa tietä, sä saat mennä kaikkia niitä kameroja pitkin kyllä siinä sitten koko matkan. Siis se on aivan hirveä tie ajaa, se on semmoinen saatanan tunneli vaan niinku. Sitä se on. Se on speedrun. Mielestäni on onneksi nopea. No, ei, en mä nyt tiedä. Joo. Ja kato, kun Mersulla ajaa, niin ei tarvi hirveästi ylinopeutta ajaa, kun tietää, että tarvittaessa sitä voimaa on pelli alla. Ajaa ihan kattonopeutta, se riittää. Hyvä näin. Hyvä näin. Sitä ei tarvii näyttää, mutta tietää, että se voima on siellä, jos tarvii. Tämä kuulostaa ihan joltain Karate Kidin. Vähän siltä se alkoi kuulostamaan jo, että vähän niin kuin myhäilee omaa partaan kyllä. Kyllä. En ole nyt kasvattanut, mutta hei, nyt jätkät, nyt rupeaa menee levottomaksi. Nyt klousataan tämä lähetys. Jälleen kerran meidän loppuu aika kesken, niin kuin jokaisen vieraan kanssa. Pitäisikö meidän oikeasti perälle varata näihin 3 tai 4 tuntia? Tosin meidän tarvii ottaa useamman kertaa, jos on kohta, että ensi kerran ollaan Somerolla sitten seurahuoneella jumassa kaljaa. Sinne vaan GoPro mukaan jokaiselle ottaa. Joo. Aamulla sitten alkaa editoimia ja ottaa pätkiä sieltä. No niin, Timo, oliko meillä jotain loppu sitten? Mulla on yksi kyssäri, mikä mä haluan, että saadaan myöskin kunnon clickbaiteri. Onko yksi vuosi lisää tulossa vielä? Ehdottomasti. Okei, Havun kanssa vai? Mut missä roolissa niin sitten saan niinku... Kun on clickbaitti tähän loppuun, mä saan timestampi laittu sinne. kaikki hiton trollit saa sitten katsoa, mitä siellä on kysytty. Noniin. Hienoa. All right. Kiitoksia arvon herrat. Kiitos Tanelille. Kiitos Jussi. Kiitos. Kiitos, oli hyvä. Tämä oli hyvä setti. Saatiin käsiteltyä ennen kaikkea ajankohtaisia aiheita. Ja toivottavasti saan tämä nopeasti julkaistua, eikö niin? Toki kuuntelijat sen tietää, koska ne on kuunnellut tämän jaksoja. Tämä oli arvon kuuntelijat ja katselijat. Pelaajat.comin 20. eSportscast-jakso. Kaikkia hyvää teille, hyviä joululomia, pysykää terveinä, noudattakaa THL:n ohjeistuksia koronaviruksen välttämisen suhteen. Ei muuta kuin palataan asiaan ensi vuonna. Hei hei!